osallistujat, tilaisuuden osallistujat. Tervetuloa tähän toiseen maakunnalliseen tilaisuuteen, missä avataan tätä sotea ja Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymän tekemisiä. Voisi luonnehtia, että on ennenkuulumatonta ja tietysti täyttä totta, jopa historiallista, että meidän tilinpäätösluvut ovat noin hyviä, mitä ne nyt sitten täällä esitetään talousjohtajan taholta ja toimitusjohtajakin niitä käy läpi. Kyllä tietysti on sekin, että suurimman osalle yhtymän omistajakunnille palautetaan nyt sitten perussopimuksen mukaisesti tässä taloudesta, viime vuoden taloustuloksesta ylijäämää. Se selviää tuolla sitten myöhempänä. Okei, tilanne on ollut tietysti yhtymälle erittäin haasteellinen. Ja haasteita tosi riittää maakunnassamme ja meneillään oleva koronakriisi, pandemia ei kyllä helpota tätä missään nimessä, vaikka nämä näyttää, että pikkusta on niin kuin määrää vähenemään päin, alenemaan päin lukujen valossa. Mutta siitäkin selviää sitten, että päästäänkö tästä kesää kohden parempaan tulokseen. Mutta me tarvitsemme jokaisen ponnistelua tässä taistossa tätä virusta vastaan. Talouden tasapainottamisen kannalta välttämättömät sopeuttamistoimet tehtiin omistajien tahdon mukaisesti. Aika on ollut kaikille henkilöstölle, johdolle, hallitukselle erittäin raskasta ja karua sekä harmista, ikävää joka suhteessa. Ja toivotaan, että ei vastaavanlaisiin toimenpiteisiin tämä ei toistu. Pääsääntöisesti voidaan asiakaspalautteiden perusteella sanoa, että palveluiden järjestämis on selvitty kohtuullisesti. Jopa hyvinkin voisi sanoa. Päätä ei ole syytä kuitenkaan laittaa pensaaseen. Tässä vaiheessa alkaa nauttia olevasta tilasta. Vaan ripeä määrätietoinen tietoista uudistustyötä ja jatkuvaa kehittämistä tulee edesauttaa hyvässä yhteistyössä joka puolella. Useampivuotisella muutosohjelmalla, mistä saamme tuossa viestiä myös toimitusjohtajan katsauksessa, viitoitetaan tiekarttaa ja samalla yritetään vastata toiminnan sekä talouden tiukkoihin haasteisiin. Me varmasti kaikki tunnistamme väestön ikääntymisen, perheen ja lasten sekä nuorten palvelujen tarpeen kasvupaineet sekä hyvinvoinnin haasteet. Hyvinvointiyhtymällä on tärkeä rooli väestön keskeisen palveluiden järjestämisessä ja turvaamisessa. Lisäksi tietysti korostuu tulevaisuudessa ja nytkin on korostunut erityinen tarve omistajakuntien yhtymän hyvälle yhteistyölle hyvän terveyden edistämisen työssä. Sanat avoimuus, luottamus ja vuoropuhelu ovat tärkeitä ja käsittääkseni ne ovat parantuneet tässä matkan varrella ja näiden vuosien aikana. Mutta tietysti asiallista kritiikkiä olemme saaneet ja se on tietysti hyväksyttävissä. Yritämme parantaa juoksuamme, mutta tietysti maakunnallisessa ajattelussa on vieläkin petrattavaa, mitä tarkoitetaan maakunnallisella sote-palvelujen tuottamisella ja tekemisellä. Me tarvitsemme koko organisaation toimintakyvyn virittämistä täydelliseen kuntoon ja jokaisella on oma roolinsa tässä yhteispelissä. Virkajohto valmistelee asioita vastuullisesti ja poliittinen päätöksenteko toimii ja tarkoitan myös, että yhtymäkokouskin toimii kunnolla. Toimivalla kokonaisvaltaisella yhteistyöllä saavutetaan parempi tulos ja kehitys kuin ainaisilla tai repimisillä. Toivon tässä asiallista ja faktapohjaista eteenpäin vievää keskustelua sosiaali- ja terveyspuolen asioista nyt menneestä ja sitten kun katsotaan tuonne tulevaan tuolla hankejohtaja Veli Penttilän osalta ja mahdollinen tietysti vielä sana, kun tiedämme lainsäädännön etenemisestä enemmän valtakunnan tasolla. Näiden sanojen myötä siirrytään tosi tukevaan asiapitoisen sote-paketin kimppuun. Ja tässä vaiheessa, kun tätä puheenjohtajana, yhtymän hallituksen puheenjohtajana avasin, niin itse tästä poistuin vähän toisaalle ja sitten puhetta jakaa varapuheenjohtaja Sari Niinistö ja käyttää vielä sitten näiden esitysten jälkeen loppupuheenvuoron, yhteenvetopuheenvuoron. Ja nyt sinne chattipalstalle voi laittaa kysymyksiä, yritetään vastata niihin ja se taisi siellä ollakin, että ja tämä tilaisuus nauhoitetaan, täytyy muistaa, ja sitä voi sitten käyttää myöhemmin hyväksi. Mutta toimitusjohtaja Marina, ole hyvä, ja mä toivotan teille hyvää jatkoa, ja poistun itse tästä Teamsista, ja Sari hoitelee sitten puheenjohtajan tehtäviä. Ei muuta kuin
ohjelman kimppuun ja Marina vissiin käy sitä läpi. Joo. Joo, hyvää päivää kaikille munkin puolesta ja tervetuloa tähän kolmanteen Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymän tilannekatsaukseen. Ensimmäinen pidettiin Lahden kaupunginvaltuustolle ja toinen oli tällä viikolla tiistaina. Siellä oli sitten muiden kuntien edustaja. Nyt on sitten tämä kolmas ja viimeinen tällä erää ja tässäkin on hyvin, hyvin väkeä ja niin oli niissä edellisissäkin. Käydään vielä se edellinen, jos otat Eeva-Liisa se edellisen, niin kerron vähän tästä päivän ohjelmasta ensin tähän alkuun. Niin meillä on tosiaan rakennettu tämä päivän ohjelma sillä lailla, että mä ensin itse kerron vähän tästä strategisesta kehittämisen ja tekemisen viitekehyksestä. Sitten me on valittu tähän semmoisia eräänlaisia makupaloja kaikesta siitä tekemisestä, mitä nyt hyvinvointiyhtymässä on menossa. Meillä on luonnollisesti hyvin paljon erilaisia kehittämistoimenpiteitä menossa, mutta nyt valittiin sellaisia, että joilla ajateltiin, että olisi yleistä kiinnostusta ja jotka ovat myös samalla sitten hyvin ajankohtaisia ja niistä on sitten kaikista pienet esittelyt ja sitten ihan päivän lopuksi sitten niin hallintojohtaja Veli Penttilä sitten vähän kertoo, että minkälaisissa kuvioissa ja minkälaisilla askelmerkillä erityisesti ollaan nyt menossa sitten siihen mahdolliseen sote-uudistukseen. Ja sitten jos mä saan sen mun oman esityksen, kiitos. Ja sitten, joo. Nyt mä oon aloittanut tällä, eli Päijät-Hämeessähän me tehdään nyt kyllä jo hyvin pitkälle sitä, mitä tuleva sote-uudistus tavoittelee. Olen laittanut tuohon, että 98% sitä, voisi se toki olla se prosenttiosuus joku muukin, mutta tämä kuvaa sitä, että edelläkävijä organisaatio on jo hyvin pitkälle, erityisesti ehkä niiden strategisten tavoitteiden osalta, mitä koko sote-uudistukselle on asetettu, niin meidän tekemisemme on tällä hetkellä jo hyvällä mallilla, ja sehän johtuu luonnollisesti siitä, että alueella pystyttiin tekemään vapaaehtoisia poliittisia päätöksiä jo silloin vuoden 2016 aikana, ja sen vuoksi sitten päästiin etenemään. Seuraava kuva. Tässä otsikkona lukee, että matka kohti elinvoimasta hyvinvointiyhtymää. Se voisi ehkä olla se otsikko myös, että matka kohti elinvoimaista hyvinvointialuetta, sillä kyllä tämä tekeminen on tosiaan niin pitkälle sen valtakunnallisen suunnittelun mukaista. Yhtymähän perustettiin nopeasti. Syksyllä 2016 syyskuussa tehtiin päätös, tosin sitähän oli edeltänyt jo aiempi yritys hyvinvointiyhtymän perustamisesta ja sitten oli näin niin sanotut esiorganisaatiot, eli pienemmät organisaatiot, mutta että lopulta kuitenkin se lopullinen päätös hyvinvointiyhtymän, integroidun hyvinvointiyhtymän perustamisesta tehtiin syyskuussa 2016 ja yhtymä aloitti toimintansa 1.1.2017, joka tarkoittaa sitä, että aika päätöksestä siihen toiminnan käynnistymiseen oli erittäin lyhyt ja hyvin on niin kuin urakkaluontoisesti silloin laitettu sitä pystyyn. Itsehän en silloin täällä vielä ollut työssä. Ja en ajattele niin, että oli erittäin hyvä, että tehtiin tämä päätös silloin, kun se tuli ikään kuin myös se poliittinen ikkuna sille, että pystyttiin tekemään. Sehän oli Sipilän hallituksen aikaa, mutta toisaalta en ihan näin nopea aikataulua varmaan suosittelisi muille, mutta toisaalta en sitten pidä myöskään niin kuin vuosien valmistelua tarkoituksenmukaisena silloin, kun tiedetään, mikä on suunta, mihin ollaan menossa. Ensimmäiset vuodet yhtymässä oli aika vaikeita, oli paljon johtamisen haasteita, oli kerta kaikkiaan valtavan paljon tekemistä, oli taloushallinnon yhtenäistämistä, oli henkilöstöhallinnon periaatteiden pohtimista, oli tietojärjestelmien kanssa suuria haasteita, ehkä poikkeuksellisen suuria haasteita, oli haasteita raportoida omistajakunnille toiminnasta ja taloudesta. Olipa vähän tuulisuutta johtamisessakin ja jossakin määrin saattoi olla myöskin epäluottamusta sitten omistajakuntien ja yhtymän välillä. Ja siinä aikana sitten, kun Päijät-Hämeessä hyvinvointiyhtymä jo toimi, niin silloinhan sitten hallituksen sote-uudistus, silloin Sipilän hallituksen sote-uudistus kaatui. Sote-uudistusta on tehty vuodesta 2005 paras puitelain valmistumisesta lähtien tai sen suunnittelun käynnistymisestä lähtien.
Ja tämä on nyt siis 17. vuosi, jona sote-uudistusta tehdään, ja 8. hallitus, joka sote-uudistusta laittaa eteenpäin. Ja itsellä on ollut hyvä mahdollisuus olla koko ajan oikeastaan kansallisissa asiantuntijaryhmissä ja olen hyvin läheltä päässyt seuraamaan näitä sote-uudistuksen eri vaiheita ja sitä omalta kokemuspohjalta katsottuna, niin arvio on kuitenkin niin, että kyllä nyt on sote-uudistuksella paremmat mahdollisuudet mennä läpi varmaan kuin mitä on ollut missään vaiheessa tähän asti. Toisaalta siellä on edelleen eräitä kysymyksiä, joista ehkä Uudenmaan erillisratkaisu se varmaan kaikkein haasteellisin, joiden läpimenosta ei voi olla perustuslakivaliokunnassa edelleenkään vielä varma. Sitten siellä on enempi yksityiskohtaisempia, pienempiä kysymyksiä, joita uskon, että pystytään ratkomaan ja hallituksen aikakin varmaan riittää vielä tarvittaessa korjausliikkeitä niille tehdä, mutta jos isoja periaateratkaisuja joudutaan laittamaan uusiksi, niin silloin varmasti tällekin hallitukselle tulee kiire. Olen kuitenkin aika vahvassa uskossa, että tämä olisi nyt menossa eteenpäin. No sitten Sipilän hallituksen aikainen sote kaatus ja Päijät-Hämeessä sote meni taas kuitenkin koko ajan niin kuin eteenpäin, joka tarkoittaa sitä, että siinä vaiheessa, kun sote-uudistus sitten lopulta Suomessa tulee voimaan, jos se tulee 2023 lähtien, eli järjestämisvastuu silloin siirtyy niille hyvinvointialueille, niin siinä kohtaahan Päijät-Häme on sitten noin 6 vuotta edellä niitä alueita, jotka eivät ole vapaaehtoisia järjestelyjä tehneet. Ja näin ollen silloin tietysti me ollaan ihan erilaisessa tilanteessa kuin ne, jotka aloittavat sen ikään kuin alusta. No, yhtymän ensimmäisiä tärkeitä ja osin haasteellisiakin vuosia seurasi sitten valitettavasti vuonna 2019 erittäin vakava talouskriisi. Tulin itse silloin nykyiseen virkaani keskelle sitä talouskriisiä ja jouduin sitten valitettavan ikäviin toimenpiteisiin, eli käynnistämään hyvin laajamittaisen yhteistoimintamenettelyn, jolla haettiin 15 miljoonan euron välittömiä säästöjä jo vuodelle 2020 alkaen. Ja sitten samanaikaisesti käynnistimme systemaattisen muutosohjelman, joka tukee yhtymän voimassa olevaa strategiaa ja toimeenpanee sitä strategiaa. Katsoimme silloin, että on tarkoituksenmukaista katsoa rohkeasti ja pitkälle tulevaisuuteen ja raamittaa ja askeltaa sitä muutosta, eikä pelkästään sitten keskittyä siihen YT-menettelyyn, joka sinänsä oli luonnollisesti henkilöstölle hyvin raskas. Ja sitten seuraava. Muutosohjelmaa tehdään 4 kärjen kautta. Niistä ensimmäinen liittyy toimeenpanokykyyn ja johtamisjärjestelmään ja myös henkilöstökokemusta tukevaan johtamiseen. Ja tämä on hyvin keskeinen elementti, sikäli kun puhutaan näin suuresta organisaatiosta, joka on maakunnan suurin työnantaja, joka työllistää lähes 7000 ihmistä ja jolla on kaiken lisäksi yhteiskunnan ihan kriittisten toimintojen kannalta erittäin tärkeä 24/7 toimiva funktio, niin on selvää, että johtamisjärjestelmän täytyy olla kunnossa ja yhtymän täytyy olla myös aika ketterä ja dynaaminen niissä muutoksissa, joita tarvitaan. Tänne liittyy isoja asioita, myös meidän erilaisia tilaratkaisuja ja monenlaisia muita semmoisia aika perinteisiäkin johtamisen elementteihin liittyviä ratkaisuja, myös luonnollisesti talousjohtaminen. Seuraavassa kärjessä sitten on keskitytty erityisesti tähän omistajakuntien ja yhtymään väliseen vuorovaikutukseen ja yhteistyöhön. Kun yhtymä, kuten edellä kerroin, niin tehtiin aika nopeasti, niin on luonnollista, että ihan kaikilta osin ei ollut ehkä edes ihan selvää, että kuka päättää mistäkin, mikä kuuluu kenellekin, mikä on järjestämistä, mikä on tuottamista, mikä on operatiivista johtamista, mikä on strategista johtamista ja niin edelleen. Ja niitä on nyt sitten tässä pyritty täsmentämään ja kaiken kaikkiaan hakemaan sitä yhteistä henkeä siihen tekemiseen. Omistajakuntien kanssa on luonnollisesti ihan selvää, että jos
yhteistyö omistajien kanssa ei toimi, niin se on silloin selvää, että tulee vaikeuksia. Oma arvioni on tällä hetkellä, voin olla tietysti jäävistä arvioimaan, mutta oma arvioni on kuitenkin se, että tällä hetkellä yhteistyö omistajakuntien kanssa on hyvä. Ja meillä on niin sanottu omistajakuntien kunnanjohtajista koostuva työvaliokunta, joka myös säännöllisesti seuraa yhtymän toimintaa ja tekee tarvittavia linjauksiakin. Sitten kolmannessa kärjessä on nämä niin sanotut rakennereformit, eli sellaiset aika isot asiat, joilla haluamme muuttaa palvelujärjestelmää ja ehkä myös palvelujärjestelmän osien keskinäistä suhdetta. Ja täällä on muun muassa sen tyyppisiä asioita kuin muun muassa tämä Lahteen tehty lapsi- ja perhepalvelukeskus, Harjun terveys Oy, mielenterveyspalvelujen rakennemuutos, asumispalvelujen käytön vähentämisen suhteen, semmoisia isoja, oikeastaan koko palvelujärjestelmää koskettavia asioita, joita systemaattisesti suunnitellaan ja tavoitteellisesti viedään eteenpäin. No, neljännessä kärjessä on sitten kustannustehokas palvelutuotanto, ja tässä katsotaan erityisesti sitä, miten henkilöstöä käytetään, miten sijaisia käytetään, miten henkilöstön voimavaroja toisaalta käytetään maksimaalisesti, mutta sitten toisaalta huolehditaan myös siitä, että kenenkään työtaakka ei tule kohtuuttomaksi. Ja näiden neljän kärjen kautta tosiaan tätä muutosohjelmaa on nyt sitten toimeenpantu ja seuraava. Ja yksityiskohtiin en mene tästä tilannekatsauksesta, mutta näillä värikoodeilla, kaikille tutuilla värikoodeilla tässä esitämme, miten olemme edenneet. Ja kuten näette, tuolla on aika paljon vihreätä, joka tarkoittaa sitä, että edetään täysin tehtyjen suunnitelmien mukaisesti. Oranssilla sitä, että oikeansuuntaisesti, mutta vielä voisi olla vähän varaa tahtia kiristää, ja punainen sitten on sitä, että ei olla ihan niissä asetetuissa tavoitteissa. Tätä etenemistähän arvioidaan nimenomaan niitä asetettuja tavoitteita ja ennalta valittuja osoittimia, eli indikaattoreita kohtaan, ja tästä on hyvinkin systemaattinen, koko ajan ikään kuin rullaava seuranta. Näitä muutosohjelman eri kärkiä johtavat meidän toimialajohtajat sillä lailla, että jokaisella toimialajohtajalla on paitsi oma toimialansa johdettavana, niin sen lisäksi yksi näistä muutosohjelman neljästä kärjestä. Ja tämä on ollut hyvä ratkaisu, koska se samalla vähän niin sanotusti rikkoo siiloja, eli laittaa jokaisen johtajan tekemään vähän muutakin kuin sen oman toimialansa johtamista. No sitten jos katsotaan talouden tilannetta, eli siten, että miten tämä muutosohjelma on sitten onnistunut sille asetetuissa taloudellisissa tavoitteissa, on luonnollisesti selvä, että silloin kun muutosohjelmaa syksyllä 2019 laadittiin yhdessä kuntien edustajien, poliittisten päätöksentekijöiden, yhtymän virkamiesjohdon kanssa, niin silloin asetimme myös tiukat taloudelliset tavoitteet tälle muutosohjelmalle. Tuossa ylimmäisellä käyrällä näkyy se kustannusten nousuprosentti, jossa olimme silloin, kun syksyllä aloitimme 2019. Se oli noin 3,7% kasvuvauhdissa. Sekään ei ole mitenkään erityisen korkea, mutta omistajakunnat kokivat sen ja ihan oikeutetusti kokivat sen korkeaksi suhteessa kuntien rahoituskykyyn. Päijät-Hämeen alueen kuntien rahoituskyky on aika huono. Se on itse asiassa huonompi kuin esimerkiksi Etelä-Karjalassa ja Pohjois-Karjalassa, ja se johtuu osittain näiden valtionosuuksien tänne kohdentumisesta, ja sitten se johtuu osittain tietysti kuntien verotuloista ja sitä kautta mahdollisuudesta rahoittaa tätä palvelujärjestelmää. No, me lupasimme, että me otamme siitä noin prosentin pois siitä kasvuvauhdista, että se käyrä loivenisi, ja tuo alempi sininen käyrä osoittaa tuossa sitä kustannuskehitystä, mihin sitten lupasimme päästä tämän muutosohjelman keinoin 5 vuoden aikana. Ja sitten tuolla kaikkein eniten vasemmalla tuon kuvan reunassa näkyy nyt sitten nuo pallot 1 ja 3, ja ne osoittavat sitten sen, että mikä se sitten on ollut se kustannusten kasvuvauhti. Ja kun vuosi 2020 oli kustannusten hallinnan kannalta erityisen hyvä, tosin raskas henkilöstölle, mutta kustannusten hallinnan kannalta hyvä, kun pääsimme vain noin 1,4% kasvuvauhtiin,
niin nyt näyttäisi sitten siltä, että jos me onnistumme pysymään tämän vuoden budjetissa, niin silloin se kasvu kahdelle vuodelle olisi sitten 2,1%, ja sekin alittaa sen muutosohjelman laatimisen yhteydessä luvatun noin 1%. Eli talouskehityksen osalta me olemme onnistuneet, mutta samalla on pakko todeta heti tähän perään, että toki näin mittava yhteistoimintamenettely, mihin jouduimme, niin oli erittäin raskas, ja näin suurta sopeutusta ei voi tällaisessa organisaatiossa kovin usein tehdä, ehkä kerran 7 vuodessa tai sillä tavalla, että meillä ei on nyt oikein enää sitten niitä sopeutuksen keinoja, ja sitten kun katsotaan ensi vuoteen, niin näemme sen, että meille tulee näitä ihan lakisääteisiä mitoitusmuutoksia esimerkiksi vanhustenhuoltoon, mahdollisesti myös lastensuojeluun, ja sen lisäksi asiakasmaksutulot putoaa uusien säädöksien pohjalta sen verran, että meillä putoaa 1 miljoonia euroja maksutulot tuolla vanhusten palveluasumisessa, ja ensi vuodelle tulee kyllä taloudellisia haasteita, mutta katsotaan sitten, miten niistä selvitään. Nyt me olemme kuitenkin hyvin vahvasti sitoutuneet talouskuriin ja siihen, että me noudatamme sitä ja myös kuntien meille asettamia toiveita. Pyrimme toki käymään ihan realistista keskustelua kuntien kanssa, ettei tule yllätyksiä. Sitten seuraava. No, nyt jos sitten tässä ihan lopuksi vähän niin kuin pelkistän, että mikä nyt sitten muuttuu, kun menemme mahdolliseen sote-uudistukseen, niin näytin tuossa noin 4 pylvästä, jonka kautta sitä muutosta tehdään. Ne oli siis johtamiseen liittyvä pylväs, sitten omistajakuntien väliseen yhteistyöhön, niin sanottuihin rakennereformeihin liittyvä uudistaminen ja sitten kustannustehokas palvelutuotanto. Nämä on ihan sellaisia peruselementtejä oikeastaan minkä tahansa tämmöisen sote-organisaation johtamisessa, ja näihin pylväisiin 1, 3 ja 4 ei varmasti niin kuin ylätavoitteiden osalta hirveän suuria muutoksia tule, ollaan sitten missä päin Suomea tahansa. Tietysti ne aktiviteetit, eli ne tekemiset siellä, mitä milloinkin tehdään ja mitä minäkin vuonna. Joitakin näitä reformeja mehän saamme esimerkiksi valmiiksi, että ne on jo sitten tehty siihen mennessä, kun toi hyvinvointialueuudistus tulee. Mutta toi pylväs numero 2, eli se, jossa on tämä toimiva kunnat ja hyvinvointiyhteistyö, siihen toki tulee muutoksia. Kunnissa on paljon ollut huolta siitä, että katoavatko kunnat jotenkin tästä, että irtoaako se sote sitten koko ajan kuntien ja kuntalaisten realiteetista, niin näin ei käy, tähän muuttuu vaan seuraava vähän toiseen asentoon, ja sitten seuraava vielä, ja vielä seuraava Eeva-Liisa, ja vielä seuraava. Eli tämä palkki, joka oli tässä kakkosena, niin se oikeastaan menee vain eri asentoon, eli se menee sinne kaiken pohjaksi. Eihän sotea mitään valtiota varten tai ministeriöitä varten tai THL tai muuta valtion instituutioita varten tehdä, vaikka he sitten seuraavatkin sitä jatkossa, vaan sitä tehdään edelleen kunnissa asuvia kuntalaisia varten. Ja tämä hyvinvointialue ja kunnat yhteistyö sitten jatkossa tulee olemaan edelleenkin erittäin tärkeää. Kuitenkin niin, että tuleehan siihen sitten toki ihan uusi pilari, ja se on tämä toimiva hyvinvointialue ja valtioyhteistyö. Ja on selvä sitten, että yhä enenevässä määrin, mitä pidemmälle menemme kohti sitä hyvinvointialueen valmistua, sitä pidemmälle, erityisesti näillä alueilla, joissa tämä alueen reformi on pitkälle tehty, niin siirrytään sitten pohtimaan sitä, miten toimii se alueellinen ohjaus, miten toimii rahoitusmekanismi valtiovarainministeriön kanssa, miten ohjausneuvottelut ministeriön kanssa, miten sisäasiainministeriö ohjaa pelastuslaitoksen toimintaa ja sillä tavalla. Mutta tätä voidaan tosiaan aika yksinkertaisestikin katsoa ja todeta, että ei suinkaan kaikkea tarvitse muuttaa, mutta jotkut palikat menevät vähän toisenlaiseen moodiin, mutta kuntien rooli on tosiaan hyvin tärkeä ja aivan keskeinen. Jatkossakin onhan siellä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työstä sitten valtaosa. No sitten seuraava, kiitos. Nythän sitten tähän aikaan ensi vuonna niin meillä on sitten jo aluevaalit käyty. Meillä on, jos menee suunnitelmien mukaisesti, meillä on aluevaltuutetut olemassa. Ja tämähän on hyvin mielenkiintoinen ja aivan uudenlainen hallinnollinen malli sitten Suomessa, kun siirrytään
siirrytään järjestelmään, jossa valtio rahoittaa, mutta kuitenkin alueellisesti suorilla vaaleilla valitut poliittiset päättäjät sitten ovat sen alueellisen johtamisen keskiössä siinä, muodostavat aluevaltuuston, valitsevat sitten aluehallituksen ja virkamiehestäkin oikeastaan valitsevat ainakin hyvinvointialueen johtajan ja sitten aika paljon varmasti virkamiehiä siirtyykin, mutta jossakin määrin heihinkin varmasti sitten tulee muutoksia. Heillä on sitten kuitenkin käytössään tukenaan alueellisen ohjauksen dokumentteja. Sillä alueellehan tehdään sekä strategia että palvelustrategia, hallintosääntö kokonaan sitten uudelleen, eli aivan uusi hallintosääntö laaditaan. Ja mikä tärkeää huomata on se, että aluevaltuutettuhan toimii sitten koko alueen hyväksi. Ja hänen erittäin keskeinen rooli on suunnata sitä rahoitusta, jota valtiota tulee koko tämän hyvinvointialueen hyväksi ja hyvinvointialueen väestön hyväksi. No sitähän ei toki tarvitse yksin tehdä, vaan siellä on luonnollisesti esittelevät virkamiehet sitten tukena ja nämä alueellisen ohjauksen dokumentit. Mutta malli on kuitenkin periaatteeltaan aika lailla erilainen kuin tämä nykyinen kuntavaltuutettu ja epäsuoraan demokratiaan perustuva malli. Ja olisikin hyvä, että hyvissä ajoin Päijät-Hämeessäkin ryhdytään sitten kouluttamaan näitä aluevaltuutettuja, jotta heillä on hyvät edellytykset sitten tehdä sitä omaa työtänsä. Ja sitten viimeinen dia. Eli kyllä tämä Päijät-Hämeen esimerkki mielestäni osoittaa sen, että kyllä tämä sote-uudistus kannattaa toteuttaa. Tästä uudistuksesta saatavat hyödyt ovat ainakin tämän kokoisessa maakunnassa selvästi niitä uhkia suuremmat. Ja jossakin vaiheessa sinne kylmään veteen vaan sitten on niin kuin syytä mennä ja pysyäkin siellä sitten ja tehdä sitten sitä työtä vaan alueen hyväksi vähän erilaisella mallilla kuin mitä on. Itse olen uskonut monta vuotta tähän tämän tyyppiseen sote-uudistukseen. Olen toistakymmentä vuotta ollut sitä valtiolla valmistelemassa ja nyt olen sitten katsonut täältä alueelta käsin, miten se toimii ja erityisesti tämmöisessä kriisitilanteessa ja muutenkin tilanteessa, jossa on niukat resurssit, niin kyllä se kohdentaminen, voimavarojen kohdentaminen on merkittävästi helpompaa, kun on yksi järjestäjä, yksi budjettilinja, yksi poliittinen päätöksentekomekanismi, niin kyllä se palvelujärjestelmä silloin myös sitten paremmin toimii. Tässä oli minun puheenvuoroni tänään. Kiitos. Sitten voisi ottaa seuraavan Eeva-Liisa. No niin, Niemisen Tuomo täältä jatkaa. Tervehdys kaikille. Ja meillä on tässä 5 tämmöistä keissiä siitä, että mitä on tehty, tämmöinen kehittäminen, toimintojen kehittäminen näkökulma edellä ja toki talousasiat näihin kaikkiin myös sitten liittyvät. Ja oma osuuteni liittyy päivystyspotilaiden palveluiden isoon rakennemuutokseen, joka tässä on tehty. Ja tässähän yksi iso pointsi on se, että palveluja on siirretty paljolti kotiin. Ja miksikö palveluita pitäisi siirtää kotiin, niin siinä on sekä tällaisia asiakaslähtöisiä tekijöitä, että myös mahdollisuuksien parantumista. Suurin osa ikääntyneistä haluaa olla siellä kotona, asua kotona, ja myös kun tulee jokin sairastuminen, niin tyypillisesti ei heillä ole semmoista hinkua sitten päästä terveydenhuollon niin kuin toimipisteeseen hoidettavaksi. Ja sitten vielä on tällainen ihan käytännön seikka ja myös siihen sairauteen liittyvä seikka, että jos ikääntynyt vaikka ihan tavanomaisen infektion vuoksi siirretään sairaalaan tai jonnekin vuodeosastolle, niin tämä uusi ympäristö altistaa hänet kyllä sekavuustilalle, tämmöinen delirium-tilanne, ja sen myötä sitten hoito voi myös esimerkiksi viikonkin verran pitkittyä. Sen tilanteen se sekavuus sitten herkästi tekee myös sen, että kokonaisvointi heikkenee, liikkuminen käy kovin huonoksi ja siinä on semmoinen vähän sen noidan kehä. No, aikanaanhan tämmöinen sairaan kuljetus on ollut oikeastaan ainoa kotiin viety päivystyspalvelu. Termi sairaankuljetushan on jo kovin vanhentunut, kun nykyään puhutaan jo sitten niin kuin ensihoidosta. Ja huomaatte, että tämä sanojen muutos, se ei ole pelkkää tämmöistä
tämmöistä sanojenvaihtelua, vaan se nimenomaan se kattaa myös sen sisällön muutoksen. Nykyään on huomattavasti paljon mahdollisuuksia enemmän kuin esimerkiksi 10 vuotta sitten tehdä kotona diagnostiikkaa. Laboratoriomahdollisuudet ovat paljon menneet eteenpäin siitä, kun oli mahdollisuus katsoa ehkä glukoosi, veren sokeri, ehkä pikatulehdusarvoja, tämän tyyppistä. Siellä on nyt paljon laajemmat patteristot käytettävissä ja tietysti EKG-palvelut ja noin, ja myös sitten hoidollisia mahdollisuuksia on. Ja kun katsomme, että minkälaisia muutoksia tässä on tehty viime vuosina, niin niistä ensimmäinen on sitten se, että kotiin vietäviä palveluita on ylipäätään parannettu. Tämä on tietysti hyvin laaja kokonaisuus ja esimerkiksi tarkoittaa sitä, että teknisessä mielessä siellä on tällaisia niin kuin lääkeautomaatteja niin, että henkilö, joka ei ehkä muista ottaa lääkkeitä tai jolla olisi taipumus ehkä ottaa sitten samalla kertaa enemmän, kun ei ole ihan tarkka lukumäärä muistissa siinä aktiivisesti, niin sitten sieltä aukeaa lokero, jossa on se oikea määrä niitä ja oikeat lääkkeet laitettuna. Ja tässä on hyvin paljon erilaisia näkökulmia näköpuhelimineen, että mitä tässä kohdassa on tehty. Toinen hyvin merkittävä seikka on se, että kotisairaanhoitoa on petrattu jo tietenkin vuosien ajan, ja meillä on tämmöistä perusterveydenhuoltoon liittyvää kotisairaanhoitoa ollut pitkään. 2019 alkoi tällainen erikoissairaanhoitoon kytkeytynyt kotisairaanhoito, ja se tarkoittaa ihan käytännössäkin silloin sitä, että näitä vuodeosastohoitoja ensinnäkin jatketaan siellä kotona, eli kotiutuminen tapahtuu nopeammin ja yhä useammin sieltä päivystyspoliklinikalta siirrytään suoraan kotisairaalaan, koska ne mahdollisuudet ovat. Ja tätä on myös niin kuin resursoitu monenkertaiseksi. Sinänsä korona-aika toi tähän hyvin paljon lisäboostia. Aktiivisesti halusimme, että emme potilaita tuo sairaalaan, koska sitten siinä oli tietysti vielä tämä viime keväänä tämä infektionäkökulma niin vahvasti esillä. Kolmas seikka on tämä ensihoidon kehittäminen. Ja tämä on ollut myös niin kuin vuosia jatkunut. Toki sitä on Suomessa kehitetty niin kuin monin tavoin jo pitkään, esimerkiksi 2013 terveydenhuoltolain muutosten yhteydessä, mutta meillä sitä on tehty vielä, voi sanoa, pontevammin kuin mitä tyypillisesti. No, sitten ensihoidossahan on tiettyjä keskeisiä tekijöitä. Siinä on kolme tärkeintä näkökulmaa, on valmius, se on tietyllä tapaa se päätuote, ja sitä kuvastaa oikeastaan se, että kuinka monta tuntia vuoden aikana meillä on yksiköitä, jotka voivat lähteä tämmöisen kiireellistä apua tarvitsevan potilaan luokse. Totta kai siinä myös kuuluu sitten se, että missä ne ovat nämä sijoitettuna, nämä yksiköt ja minkälaisilla kellonajoilla ne siellä ovat, mutta kuitenkin se kokonaistuntimäärä on ehkä se yksinkertaistettuna. Hyvin herkästi käy sillä tavalla, että tämä valmius ja kuljetuskapasiteetti rinnasta, että laitetaan yhtä suuri kuin merkki niiden väliin, vaikka todellisuudessa kuljetuskapasiteetin tarvehan on hyvin pieni osa valmiustarpeesta. Ja tähän osaltaan liittyy se, että minkä takia meilläkin on pieneltä osin siirrytty tai täydennetty tämmöistä ambulanssitoimintaa yhden hengen yksiköiltä. Valmiustuntien osalta se meidän osalta tarkoittaa 13%, eli se ei ole sen isompi se prosentti, vaikka keskustelusta voisi joskus ajatellakin muuta. Tämä kolmas näkökulma on yhtä tärkeä kuin muut. Kun terveydenhuoltolaissa aletaan kertomaan, miten ensihoitoa järjestetään, niin heti ensimmäisessä momentissa jo kerrotaan, että se pitää tehdä niin, että se on integroituna sekä muihin kotiin vietäviin päivystyspalveluihin, sote-palveluihin, eli siinä ei sanota, että terveydenhuoltopalveluihin, vaan nimenomaan sosiaali- ja terveyspalveluihin, ja lisäksi siinä todetaan, että se integraatio pitää olla alueellista. Eli siinä on tavallaan kahden suuntainen sekä sisällöllinen että alueellinen integraatio, ja tämäkin on lain edellyttämä muutos, mikä tässä vuosien mittaan on tapahtunut, ja meillä tässäkin on kyllä osattu olla sitten hereillä ja osaltaan myös viety tätä toimintaa eteenpäin. Ja nyt kun ajatellaan, että mitä tämä on käytännössä tarkoittanut perinteisessä ensihoidon näkökulmassa ja sitten
tämmöisessä uudistuneessa nykyaikaisemmassa tilanteessa, niin aikanaanhan hyvin herkästi yhteydenotto, kun se meni siis hätäkeskukseen, niin sieltä lähetettiin sitten ambulanssia, kaksi ensihoitajaa meni paikalle ja siellä tehtiin joitain ensihoidollisia toimia ja hyvin tyypillisesti vielä sitten tarkistukseen päivystyspoliklinikalle ja varmastikin sitten tarpeettomankin usein vuodeosastolle. Toki ei sitten ollut paljon palvelukentässä vaihtoehtojakaan. Tämä kenttä on tosiaan muuttunut aika tavallakin niin, että nyt kun tulee kiireinen yhteydenotto, niin jos se nyt on tämmöisiä niin sanottu ihan kiireisimpiä A-ta tai B-tä, niin silloinhan se kyllä menee hätäkeskuksen kautta ja silloinhan paikalle lähtee kyllä ambulanssi. Tosin kiireisimpiin lähtee aina useampi kuin yksi yksikkö ylipäätäänkin. Mutta nyt sitten kun tulee muutoin vähän vähemmän kiireisiä ensihoitotilanteita, niin sehän tulee sitten yhtymän sote-kodin tämmöinen puhelinpalvelu ja siellä sitten ammattilainen arvioi, minkälaista hoitoa tämä tarvitsee ja miten se hoidon tarve käydään määrittämässä. Että onko ehkä niin, että riittää tämmöinen ihan puhelimessa tehty arvio ja todetaan, että ei tässä nyt oikeastaan isompaa hätää olekaan. Onko niin, että laitetaan vaikka seuraavalle päivälle sote-keskuksien aika, lähdetäänkö sinne yhden hengen yksikkö vai lähetetäänkö sitten perinteinen ambulanssi. Ja tämä on niin kuin käsitteellisesti tämä on iso muutos, tämä on toiminnallisesti iso muutos, mutta kohta tuossa vielä näytän sitten ihan lukuja ja graafeja siitä, että mitä tämä kaikki on sitten käytännössä tarkoittanut muutoksena. Ja nyt sitten, jos meillä on tämmöinen yhden hengen yksikkö, niin siinähän on erityisen hyvin koulutettu ensihoitaja ja siinä on erityisen hyvin varusteltu ensihoidon henkilöauto. Ja yhä useammin asiakas saa sen diagnoosin ja ainakin hoidon aloituksen kotona ja monesti myös niin, että se hoito jatkuu kotona. Käytännössä siis tämä myös sitten korvaa päivystyspoliklinikalle tulemista ja sitten vielä vuodeosastohoitoa. No, ensihoitotehtävien määrän katsominen tässä vuosien mittaan, se on sinänsä kiinnostava. Ja no ensiksi vielä jo tosiaan tästä tehtävämääristä ikäryhmittäin, että tässä on palkit eri ikäryhmillä. Vasemmanpuoleinen korkea palkki on tuota tämmöistä 35 vuotta on tämä haitari siinä 15-49-vuotiaita, mutta siitä noin 4 pylvästä oikealle, jotka ovat huomattavasti kapeampia ikäryhmiä, niin he kuitenkin ovat sitten yhtä korkeissa palkeissa tässä näin, eli tehtävämäärät painottuu tosiaan tuonne iäkkäille. Katsotaan kokonaistehtävissä tapahtunutta muutosta. Tässä sinisellä palkilla on 2013 ja viime vuoteen asti, niin meillähän tapahtui tämmöinen historiallinen muutos jo 2019, eli ennen korona-aikaa, kun ensihoitotehtävien määrä kääntyi laskuun. Ja tämähän on se muutostoive, mikä on ollut, kun aikanaan 2013 sitten terveydenhuoltolaki tuli voimaan ja siellä alettiin puhua näistä integraatiokysymyksistä. Meillä tämä nyt tapahtui ihan kärkijoukossa, että saatiin tämä määrä taittumaan ja viime vuoshan oli sitten laajasti Suomessa, niin lukumäärät menivät alaspäin tämän koronan myötä. Sitten tässä on kaksi viivaa, niihin liittyvä palkisto on oikealla ja mustalla nyt näette, että siirtokuljetusten lukumäärä, niin sehän on mennyt ihan pieneen osaan siitä, mitä se oli ihan 7 vuotta sitten, ja vastaavasti kotona hoidettujen lukumäärä on noussut paljon. Ja sitten kun mennään eteenpäin ja katsotaan tätä akuutti 24 tehtyjä potilassiirtoja vasemmalla, siinä nähdään myös, että 2019 määrä jo vähentyi ja viime vuonna vähentyi niin kuin oikein reippaasti. Ja sitten sen lisäksi prosessia eteenpäin, osastolle siirtyneet 2016-2020, niin siinäkin jo 2019 saatiin tämä muutos taittumaan. Ja varmasti te kaikki, jotka olette pitkään olleet niin kuin kunnallisessa toiminnassa, niin tiedätte sen, että joka vuosi päivystyskäyntien lukumäärät päivystyksessä ja eri päivystyksessä kasvavat, ja sehän on ollut keskeinen huoli myös taloudellisesti. No, jo ennen korona-aikaa täällä sitten sen lisäksi, että saatiin niin kuin vähentymään kuljetusten määrä akuuttiin, niin päivystyksestä osastolle siirtyneiden määrä laski jo tosiaan ennen korona ja viime vuonna se lasku oli vielä merkittävämpi. Ja tämähän tarkoittaa sitten hyvin isossa määrässä myös sitten niin kuin rahaan liittyviä asioita.
Jos ajatellaan erikoissairaanhoidon osastoja, niin medisiinisillä osastolla, eli sisätauti, neurologia, keuhko, sen tyyppiset asiat, niin se on jopa 80% potilaista tulee juuri tällä päivystyspoliklinikka käytävällä sitten osastolle, ja sitä on nyt saatu laskemaan. Vastaavasti sitten myös operatiivisella, eli kirurgia, gynekologia, sen tyyppisillä osastoilla, niin sielläkin se on kuitenkin yli puolet potilaista tulevat päivystyksen kautta, niin ymmärrätte, että se on erittäin merkittävä, että tämä koko prosessi toimii viilatusti. Ja meillähän sitä kehittämistä on edelleen nyt jatkettu toki yhtymän sisällä, ikäkunnan kanssa erittäin hyvää yhteistyötä TESalla ja ikäkunnalla, ja vastaavasti meillä on sitten pelastuslaitoksen kanssa hyvin yhtenäisiä säveliä tämmöisessä kehittämisen kokonaiskuvasta tämmöisen kumppanuusmallin pohjalla, ja tosiaan sitä ensihoidon kenttää ja siihen liittyvää palvelun kehittämistä. Me emme voi ajatella, että olisi joku lohko terveydenhuoltoon niin, että me emme sitä määrätietoisesti kehittäisi. Tämä muutos näkyy myös siinä, että yhä useammin, kun sitten potilas on tuolla päivystyspoliklinikalla, niin hän kysyy jo ihan ennen kuin sitä kukaan ehti edes ehdottaa, että pääseekö hän kotisairaalaan hoitoon. Ja yhä useammin siis se on sekä mahdollista hänen vointinsa puolesta että sitten resurssien puolesta. Tämä tuottaa kyllä parempaa sairaanhoitoa ja myös sitten pienempiä kustannuksia. Kiitos. Katsotaan seuraavaksi digitaalisia palveluita. Äänessä on Teemu Mäkelä, yhtymän tietohallintojohtaja, ja seuraavan noin 10 minuutin aikana kerron teille vähän, minkälaista työtä me on tehty liittyen asiakasystävällisiin ja saavutettaviin digipalveluihin ja millä keinoin niitä pyritään tuomaan valtaosalle kansalaisista käytettäviksi. Ja digistrategia on tässä alkuvuodesta muodostettu ja se on tiivistetty tämmöiseen muotoon, eli tähdätään tähän ihan lähivuosiin 2021-2023. Ja tarkoituksena on, että digitaalisesta palvelukanavasta tulee keskeinen asiointikeino valtaosalle sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaita, ja digitaalisuus tukee kaikkea asiointia. Merkittävä osa tarpeista tyydytetään silloin kustannustehokkailla digitaalisia kanavia ja palveluita hyödyntäen kuitenkin niin, että ei unoheta inhimillisyyttä. Lainsäädäntö tuo tiettyjä ikään kuin reunaehtoja näihin digipalveluiden toteuttamiseen. Etäpalvelu on termi, joka löytyy tuolta lakikirjasta. Ja siellä ikään kuin määrätään siitä, että miten sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen antamista ja hoitoon liittyvää päätöksentekoa voidaan tehdä etänä. Puhutaan televiestintävälineistä, miten niillä välitettyä tietoa ja dokumentaatiota käytetään tässä, eli kännykän välityksellä verkkosivuja. Myös sitten tekstiviestit, puhelimet on tämmöisiä ikään kuin televiestintävälineitä tässä kontekstissa. Ja se on tärkeää muistaa, että aina tarvitaan tietoinen suostumus asiakkaalta tai potilaalta näiden digipalveluiden, etäpalveluiden käyttöön. Sinänsähän nämä tämmöisen suostumuksen antaminen on meille kaikille hyvin tuttua. Asioidaan me tänä päivänä oikeastaan millä tahansa verkkosivulla, niin siellä usein tulee meille se hyväksynkö käyttöehdot, ja niihin aika rutiininomaisesti laitetaan kyllä, kyllä, kyllä. Jos niitä lukee, niin me lupailemme siinä monenmoista. Vastaava tilanne on tässä, että niin kuin muillakin toimialoilla, niin myös tässä sote-toiminnassa lainsäädäntö velvoittaa kysymään näitä asioita, ja pyritään tämä kohta ennen kaikkea nyt tekemään tämän saavutettavuusperiaatteiden mukaisesti, eli sillä tavalla, että se on niin kuin ymmärrettävä sille henkilölle, joka sitä tekee, eikä mennä jonkunlaisen monimutkaisen lakitekstin taakse siinä. Se
Se, että pidetään inhimillisyys mukana tässä digityöskentelyssä, mikä tarkoittaa osaltaan sitä, että ei tarjota pelkkää digiä. Vaikka me kehitetäänkin näitä digitaalisia palveluita hyvin aktiivisesti, niin tulevaisuudessa tarjotaan myös fyysisiä palveluita täällä Päijät-Hämeessä. Itse asiassa tämä niin kuin digin tekeminen edesauttaa ja parantaa mahdollisuuksia tarjota tätä fyysistä palvelua, koska kun me vahvistetaan näiden asiakkaiden mahdollisuuksia edistää sitä omaa hyvinvointiaan ja hoitaa niitä asioita digitaalisesti, niin samalla sitten toisaalla on mahdollisuus lisätä panostusta näihin kasvokkaisiin tapaamisiin, niihin tilanteisiin, joissa sitä erityisesti tarvitaan. Tämä on siinä mielessä semmoinen niin kuin voitto-voitto-tilanne tavallaan kaikille osapuolille siinä. Digivisio, eli se johtotähti, jota kohti tässä kuljetaan, on se, että nämä asiakasystävälliset ja saavutettavat digipalvelut on käytössä valtaosalla kansalaisista vuoteen 2023 mennessä. Mitä se sitten tarkoittaa käytännössä, tämä meidän digivisio? Se tarkoittaa sitä, että nämä digipalvelut on helppo löytää ja ne on helppo ottaa käyttöön ajasta ja paikasta riippumatta. Siellä, missä se kännykkä kulkee taskussa, niin siellä nämä sosiaaliset ja terveydenhuollon digipalvelut on myös käytettävissä. Me tiedotetaan niistä palveluista asiakkaille ja sitten kun ilmenee ongelmatilanteita, niin tuetaan niissä, kuunnellaan asiakasta ja käyttötuella autetaan niistä haasteista eteenpäin. Käyttöliittymän toteutus on tärkeä osio. Pyritään tekemään sillä tavalla, että siihen tuelle ei olisi tarvetta, vaan se olisi mahdollisimman niin kuin intuitiivinen, eli niin kuin helppokäyttöinen ja itsestään opastava siinä ja visuaalisesti hyvä ja esteetön, eli kaikille käytettävissä. Ammattilaisen näkökulma erittäin tärkeä pitää tässä mielessä, ja me pyritään siihen, että ammattilainen kokee näiden digipalveluiden tuovan hänelle lisäarvoa, eikä olevan lisätaakka. Ja se lisäarvo syntyy siinä, kun esimerkiksi manuaalista päivittämistä, tiedon kopioimista paikasta toiseen vähennetään, ja se ilmenee sitten kustannustehokkuutena. Tiedostetaan kuitenkin se, että tämä on iso toimintakulttuurin muutos ja se vaatii resursseja ja panostamista siihen, ja siinä muutosvaiheessa voi ilmetä sitten vähän hidastumista prosessissa. Se tosiaan on hyvin niin kuin isoon osaan meidän toiminnoista vaikuttava tämä muutos sinne toimintaprosesseihin. Kännykkäsovelluksen voi ajatella olevan jäävuoren huippu, joka näkyy siellä pinnan päällä, ja sitten se 90% niitä jäävuoresta on siellä pinnan alla, jotta sinne kännykkäsovellukseen saadaan sitten ne tiedot tarvittavalla tavalla helppokäyttöisessä muodossa asiakkaille käytettäviksi. Vahva johdon tuki on tärkeä, jotta saadaan tämä muutos vietyä läpi. Uutta toimintamallia ei saada päivässä käyttöön, vaan kyse on enemmänkin tämmöisestä jatkuvasta kehittämisestä. Ja maailma muuttuu ympärillä, silloin on myös tärkeää, että se tavallaan viive siitä tarpeesta tuotantoon saadaan hyvin lyhyeksi, jotta pystytään reagoimaan erilaisiin tilanteisiin. Me tuetaan tätä toiminnan muutosta tämmöisellä digimentoriverkostolla, joka sitten on kaikkia työntekijöitä auttamassa siinä, että opitaan uuteen toimintamalliin. Digialusta on termi, joka välillä aina tulee puheissa esiin. Digialusta tarkoittaa tämmöistä koostavaa alustaa, joka mahdollistaa nämä digipalvelut. Digipalveluthan otettiin käyttöön ihan tämän vuoden alussa, niin sanottu Päijät-Sote-sovellus. Otettiin tuossa Harjun terveyden alueella käyttöön. Ja se on se ratkaisu, mikä meillä on käytössä ja sitä jatkuvasti kehitetään. Se kokoaa yhteen
näitä eri digipalveluita, toiminnallisuuksia sekä ammattilaisen että asiakkaan näkökulmasta. Monikanavaisuus tarkoittaa sitä, että on se sitten puhelin, se kännykkäsovellus, web-sivu tai sitten sinne paikan päälle mennessä, niin se tieto on joka paikassa samaa ja ajantasaista. Ja kun käytetään näitä digitaalisia palveluita, niin samalla kertyy myös paljon dataa, jota voidaan käyttää sitten palvelujen jatkokehityksessä, esimerkiksi tiedolla johtamisen keinoin. Tämä digialusta mahdollistaa meille joustavuuden tuomisen tähän asiointiin ja sitten ikään kuin antaa aikaa siihen varsinaiseen asiakaskohtaamiseen ja työn tekemiseen siinä mielessä. Uskomme siihen, että palveluiden saatavuus paranee tällä tavalla. Ei olla enää siitä tietystä paikasta ja tietystä kellonajoista niin riippuvaisia. Ja samalla sitten tuottavuus paranee, mikä kokonaisuudessa sitten auttaa kansalaisten hyvinvoinnin edistämistä. Siellä on tekoälyä, tietojohtamista, tämmöisiä teknisinä keinoina ammattilaisen työparina viemässä näitä asioita eteenpäin. Tiekartta näyttää tämmöiseltä, eli tässä on niitä askelmerkkejä, joilla me sitten edetään tänä vuonna, ensi vuonna ja sitten vuonna 2023 aina tuonne hyvinvointialueen käynnistymiseen asti ja siitä eteenkin päin. Tämän vuoden ikään kuin leimallisena teemana on teknisten kyvykkyyksien pystyttäminen tuohon peruspalveluiden digitalisointiin. Otetaan sieltä Harjun terveydestä alkaen niitä digipalveluita käyttöön. Sehän on tosiaan alkanut ihan vuoden alusta ja niitä sitten laajennetaan koko ajan sitä sisältöä, mitä siellä on käytettävissä. Rakennetaan teknistä kyvykkyyttä ja nopeutta kehittää niitä digipalveluita. Tämä on ikään kuin uusi osaamisalue, jota nyt parannetaan tällä hetkellä. Ja tämän vuoden aikana sitten ne digipalvelut alkaa helpottaa ammattilaisen arkea. Meillä on digimentorit myös ammattilaisia tukemassa siinä, että opitaan uusille tavoille ja käyttämään vähän teknologiaa entistä enemmän. Kaikkihan tähtää siihen asiakaspalvelun parantamiseen ja se on osa tämmöistä ikään kuin muutosmatkaa tässä, että se huomio pyritään entistä enemmän kohdistamaan sinne asiakkaaseen. Sitten vuonna 2022 laajennetaan uusiin kokonaisuuksiin ja yli erilaisten palvelurajojen, jotta ne palvelukokema asiakkaan näkökulmasta olisi entistä eheämpi. Kaikkiin sote-keskuksiin pyritään saamaan tämä käyttöön, ei pelkästään tuohon Harjun terveyden operoimiin Lahden alueen sote-keskuksiin. Erikoissairaanhoidon puolelle, sosiaalipalveluihin, otetaan sinne puolelle käyttöön tätä. Ja entisestään vahvistetaan sitä ikään kuin yhtä kanavaa, johon on koottuna sitten asiakkaan kannalta ne oleelliset tiedot ja sillä tavalla tuodaan sitä asiakasta siihen toiminnan keskiöön. Vuonna 2023 sitten pitäisi olla tilanteessa, jossa me on laaja-alaisesti otettu nämä digipalvelut käyttöön. Eli peruspalveluissa digi on keskeinen asiointikeino osalle asiakkaista tällöin. Ja toiminnan muutos on läpiviety useimmilla palvelualueilla, jotta siellä on monipuolisesti sitä sisältöä tarjolla. Ja osa asiakkaista, kaikista asiakasryhmistä on omaksunut digipalveluiden käytön. Ihan vastikään julkaistiin tutkimus esimerkiksi ikääntyneiden digipalveluiden käytöstä sote-puolella, ja he ovat halukkaita sen hyvinkin laajan kyselytutkimuksen mukaan niitä käyttämään. Tällaisilla askelmerkeillä on tarkoitus edetä tässä digipalveluiden osalta lähivuosina. No niin, Viholaisen Niina jatkaa täältä, eli lasten ja nuorten hyvinvoinnin tulosyksikköpäällikkö ja vastaan alaikäisten mielenterveys- ja perheneuvolapalveluiden yksiköstä. Ja kerron teille nyt uudesta palvelumallista, miten se on lähtenyt käyntiin ja mitä tässä yksikössä nyt tällä hetkellä, mitä sinne kuuluu. Eli me tarjotaan kasvatus- ja perheneuvontaa ja mielenterveyspalveluja. Tämä on tämmöinen sote-integraatioyksikkö.
Meillä on ammattilaisia sosiaalipuolelta ja terveydenhuollon puolelta. On lääkäreitä, sosiaalityöntekijöitä, psykologeita, sosiaaliohjaajia, palvelusihteeri ja sitten palveluesimies tässä yksikössä. Tätä palvelumallia kun lähdettiin kehittämään, niin kyseltiin kuntalaisilta, päijät-hämäläisiltä, että mitä he toivovat kasvatus- ja perheneuvonta- ja mielenterveyspalveluilta, niin sitä, että palvelut tulisi oikea-aikaisesti ja ei olisi tämmöistä pompottelua yksiköstä toiseen. Ja lähdettiin katsomaankin sitten sitä, että mahdollisimman tiiviisti lähdettäisiin rakentamaan tätä. Eli tässä yhdistyy nyt monta toimintayksikköä. Meillä on vanhat neuvolapsykologit, perheneuvolan pikkulapsitiimi ja erikoissairaanhoidon pikkulapsitiimi. Myöskin sitten alueelliset nuorten palvelut, psykososiaalisista palveluista ja vanha perheneuvola. Tuossa vuoden vaihteessa siirtyi sitten Sihdin matalan kynnyksen palvelut tähän yksikköön. Meillä löytyy palvelut samasta paikasta yhden numeron päästä, josta on tullut hyvää palautetta. Asiakkaan ei tarvitse tietää, että onko tämä nyt kasvatus- ja perheneuvontaa vai mielenterveyspalveluihin liittyvää, vaan siellä sitten osaa työntekijä ohjata oikeaan. Meillä on myöskin sähköinen palvelupyyntölomake käytössä ollut ja ollaan huomattu, että iltaisin, öisin ja viikonloppuisin niitä palvelupyyntöjä tulee. Eli tämä on ollut tosi hyvä tämä digipalvelukanava ja asiakkaat on löytänyt meidän palvelun. Meillä on työntekijät jaettu 3 ikätiimiin. Meillä on tämmöinen pikkulapsitiimi, missä on odotusajasta tuonne 6 ikävuoteen ja sitten on kouluikäisten tiimi 7-vuotiaista 13 ikävuoteen ja nuorten tiimi sitten 13 sinne aikuisian kynnykselle saakka. Ja tosi moniammatillinen porukka, eli sanoinkin tuossa aikaisemmin noita ammattiryhmiä, mutta että heillä on sitten myös lisäksi erilaisia täydennyskoulutuksia, on terapiakoulutusta ynnä muuta. Tällä hetkellä meidän jonotilanne on haastava, että aluksi kun aloitettiin tätä palvelumallia, niin pystyttiin vastaamaan meidän palvelulupaukseen, eli viikossa pääsi palvelun piiriin, mutta nyt esimerkiksi nuorten tilanne on ihan selkeästi kriisiytynyt ja meillä on 200 nuorta siellä jonossa. Tokihan me ollaan yhteyksissä jokaiseen asiakkaaseen viikon sisällä ja jos on semmoista kiireellistä, niin hoidetaan ne ja myöskin meillä on sitten kriisiaikoja. Mutta että tämä 200 nuorta tarkoittaa sitä, että jonotusaika on semmoinen 3-4 kuukautta. Mutta että tähän ollaan saatamassa nyt apuja, eli meillä on ensi viikolla aloittamassa 5 uutta työntekijää, eli 3 sosiaaliohjaajaa ja 2 sairaanhoitajaa, eli uskon, että saadaan tähän jonotilanteeseen apuja. Meillä annetaan perustason mielenterveyspalveluja 0-17-vuotiaille lievissä ja keskivaikeissa mielenterveyden häiriöissä. Sitten neuvolaikäisten lasten vanhempien oman psyykkisen voinnin tukea, lievät ja keskivaikeat. Unohin sanoa, että voi vaikka vaihtaa seuraavan dian, niin näkyy meidän palveluvalikko siellä. Että voitte samalla katsoa tässä, kun kerron näistä meidän palveluista. Myöskin sitten pikkulasten osalta 0-4-vuotiaiden erikoissairaanhoidon palvelut on meillä. Kasvatus- ja perheneuvontaa annetaan pikkulapsiperheille, eli lapsen kasvun ja kehityksen tueksi, vanhemmuuden tueksi ja vanhempien parisuhteeseen ja perhetason työskentelyyn. Lisäksi meillä on avioliittolain mukaista perheasioiden sovittelua ja tuo kriisityö, mistä aikaisemmin sanoin, eli meillä on kriisiaikoja sitten kriisitilanteisiin. Seuraavassa diassa on jalkautuvasta työmallista kuvaus. Tämä on keskeinen osa meidän työskentelyä, eli jalkaudutaan sinne perheisiin, tehdään kotikäyntejä ja verkostotapaamisia sitten muiden toimijoiden kanssa. Myöskin kuntiin jalkautuva työ, eli sinne lasten ja nuorten kasvuympäristöön ja annetaan konsultaatioapua ammattilaisille. Etäyhteys on myöskin semmoinen jalkautuva työ, joka on ihan selkeästi lisääntynyt tässä ja tehdään siinä myöskin sitten konsultaatiota etänä. Kuntiin jalkautuvassa työssä on myöskin ryhmätoimintaa meillä. Yksikkö on tällä viikolla muuttamassa nyt tuohon Lahden perhekeskukseen, mutta meillä on työntekijöitä
muissakin kunnissa. Heillä on siellä työhuoneet ja siellä on vastaanotto, mutta että jalkaudutaan tästä Lahden keskustasta myöskin sitten hyvinvointialueille. Olen tähän sitten ottanut tämän NEPSY-työn eli neuropsykiatrisen työn palvelumallissa mukaan. Tämä on erittäin keskeinen asia. Meillä on paljon lapsia, nuoria ja vanhempia, joilla on neuropsykiatrista haastetta, eli puhutaan ADHD:stä, ADD:stä ja muista autismin kirjoista, esimerkiksi Asperger, Tourette tai sitten kielellisistä vaikeuksista, muun muassa dysfasia. Tätä ollaan tässä meidän tulosyksikössä kehitetty ja tiiviissä yhteistyössä tuon meidän arjen tuen palveluiden kanssa, että saadaan sinne kotiin konkreettista apua, ohjausta ja neuvontaa. Ja jalkaudutaan sinne kotiin myös ryhmämuotoisena toimintana. Tässä on muutamia esimerkkejä siitä konkreettisesta työstä NEPSYn osalta. Tietysti NEPSY-asiat vaatii vielä, että tarkennetaan työnjakoja ja myöskin palvelupolkuja. Seuraavassa sitten kolmiomalli, joka kuvaa, mihin alaikäisten mielenterveys- ja perheneuvolapalvelut sijoittuu. Eli tuolla tasolla yksi on universaalit palvelut, joka on se peruskivijalka meidän alaikäisten mielenterveystyössä, eli neuvola, kouluterveydenhuolto, opiskeluterveydenhuolto, kotipalvelu ja kohtaamispaikat. Ja täällä tärkeänä myös kolmas sektori. Meillä on paljon kolmannen sektorin toimijoita tässä yhteistyössä. Tätä voisi kuvata niin, että meidän pitää vahvistaa tätä universaalia palveluja, jotta sitten toi kohdentuu ja vähemmän sitten tarvitaan erikoissairaanhoitoa ja lastensuojelua. Meidän yksikkö sitten tukee universaaleja palveluja ja tehdään tiivistä yhteistyötä. Meillä on tällä hetkellä esimerkkinä nyt IPC ja CoolKids koulutukset meneillään, eli meillä on kouluterveydenhuollon työntekijöitä, opiskeluterveydenhuollon työntekijöitä koulutettu tämmöiseen IPC-menetelmään, eli nuorten masennuksen lyhyt interventioon. Ja he ovat lähteneet nyt pilotoimaan ja kokeilemaan sitä omassa työssään, ja täältä meidän alaikäisten mielenterveys- ja perheneuvolapalveluista tulee sitten sen menetelmäohjaus ja työnohjaus sitten sinne universaaleihin palveluihin. Sitten meillä on toinen tämmöinen menetelmäkoulutus kuin CoolKids, joka on ahdistuneisuushäiriöisten nuorten tueksi. Ja tässä tehdään niin kuin yhteistyössä, että on meidän psykologeja ja sosiaalityöntekijöitä ja sitten on kouluterveydenhuollosta terveydenhoitaja, että he työparina vetää tämmöistä ryhmämuotoista toimintaa. Ja kokemukset, mitä niistä on nyt tullut, niin on ollut hyviä. Lopuksi sitten vielä tuosta meidän yhdyspintatyöskentelystä. Tämä vaatii laajaa yhteistyötä, jotta meidän lasten ja nuorten mielenterveysasiat, että päästään niihin hyvissä ajoin kiinni ja antamaan sitä tukea ja apua. Tässä on oikeastaan kuvaus siitä, mitä meidän pitää laajasti miettiä, mutta myöskin sitten sen asiakkaan kohdalla. Ja tätä yhdyspintatyöskentelyä pitää vaan jatkuvasti jatkaa ja pitää yllä. Puhutaan niin sanotusti systeemisestä työotteesta. Ihan lopuksi haluan sanoa vielä, että kyllähän toi koronatilanne meidän alaikäisten mielenterveys- ja perheneuvolapalveluissa näkyy vahvasti. Se näkyy nimenomaan noissa nuorissa. Etäkoulut ja eristyksessä oleminen on heijastunut nuoriin, varsinkin sellaisiin nuoriin, joilla on jo ollut aikaisemminkin haasteita. Mutta että yksinäisyys näkyy heidän elämässä ja huolestuttaa jotenkin, että miten tämä kesäkin tässä lähtee sitten sujumaan, kun aletaan vähän avaamaan laajemmin näitä tilaisuuksia ynnä muita. Mutta että tämä lasten ja nuorten mielenterveyden haasteiden lisääntyminen ilmiönä on ollut valtakunnallinen ja onhan tämä ollut nähtävissä jo ennen koronaa. Et meillä näkyy syömishäiriöt, yksinäisyys, masennus ja ahdistuneisuus tällä hetkellä. Mutta tässä tiivistetysti nyt lyhyt katsaus meidän alaikäisten mielenterveys- ja perheneuvolapalveluihin. Ja kiitoksia kaikille ja hyvää kevättä. Joo, hyvää päivää minunkin puolesta kaikille kuulijoille. Olen tosiaan yhtymän
talousjohtaja Antti Niemi ja kerron muutamia sanoja nyt yhtymän taloudesta vähän viime vuodesta ja vähän sitten tulevastakin taloudesta. Toimitusjohtajan kanssa aika usein käydään keskustelut, kumpi tulee ennen, tuleeko talous ennen vai toiminta ennen. Nyt tuli ainakin toiminta ennen, mutta ne molemmat tietysti on hyvin tärkeitä. Ja tuossa aiemmin jo puheenvuorossa toimitusjohtajan hallituksen puheenjohtajan puheenvuorossa tuotiin tätä meidän vaikeaa taloudellista tilannetta, mistä on lähdetty toimintaa kehittämään ja saatukin nyt talous hyvin tasapainoon. Että kyllä niin kuin laadukkaiden ja asiakkaiden palvelutarpeisiin vastaavien palvelujen tuottamisen lisäksi niin yhtymän se yksi olemassaolon oikeutus on se, että talous on myös hyvin hoidettu ja tasapainossa ja vastaa meidän omistajakuntien maksukykyyn. No varmaan julkisuudessakin on jonkin verran ollut jo, että taloudellisesti yhtymällä viime vuosi meni hyvin, eli se meidän keskeinen tavoite, eli talousarviossa pysyminen, niin siinä onnistuttiin hyvin, eli muutostalousarvioon nähtynä meidän maksuosuudet alittu sen reilu 11 miljoonaa euroa, joka oli 1,7% meidän talousarvion koosta. Jäsenkuntien palvelukäytön kokonaiskustannukset oli tämän reilu 650 miljoonaa ja laskua siihen oli edellisvuoteen verrattuna 0,4% eli eurona 2,4 miljoonaa euroa. Ja tämä lasku on tietysti merkittävä, että yleensä sote-palveluiden kustannus, niin kuin toimitusjohtajankin katsauksessa tuli esiin, niin ovat nousevalla uralla. No mitä se omistajakuntien kannalta tarkoitti, niin tarkoitti sitä, että 10 kuntaa sai jäsenkuntalaskutuksen palautusta ja vain 2 kuntaan lähti lisälasku, eli Padasjoelle ja Sysmään. Kun huomioitiin potilasmaksuvelan palautu tai potilasmaksuvelan käsittely, niin vielä Orimattilaan lähti pieni lisälasku. No sitten kun yhtymän kannalta nämä kokonaiskustannukset laski, niin se tarkoitti myös, että meidän omistajakuntien sote-kustannukset laski, eli 8 kunnan osalta niin kunnan maksuosuus laski edellisen vuoteen verrattuna ja vain 4 kunnan sote-menot nousi, mikä on oikein hyvä tulos. Mennään seuraavaan. No miksi meni sitten hyvin viime vuosi taloudellisesti, niin keskeiset seikat on tässä lueteltu ja ensimmäinen on se, että meidän talousarvio oli realistiselle rahoituspohjalle laadittu, eli kun vuoden 2019 alkuperäinen ensimmäinen talousarvio oli laadittu sellaiseen tasoon, että se käytännössä olisi edellyttänyt palvelukustannusten laskua eikä palvelutarve olisi saanut kasvaa, niin ei se oikeastaan ole mahdollista sellaisen talousarvion saavuttaminen ilman sitä, että välittömästi käydään toimenpiteisiin niiden säästöjen hakemiseksi. Ja kun sitä ei tehty, niin se talousarvion pohja petti, joka sitten näkyy useina muutostalousarvioina, että rahoituspohjaa piti kasvattaa. No syksyn 2019 YT-neuvotteluissa niin valmisteltiin nämä 15 miljoonaa euroa säästötoimenpiteet vuodelle 2020, jotka valtaosin saatiin toteutettua tuosta koronasta huolimatta. Eli siinä se pakettihan sisälsi jonkin verran irtisanomisia, noin 50 HTV:tä tarvittiin irtisanoa sekä lomautuksia koko henkilöstön osalta, mitkä varsin hyvin suunnitelmassa saatiin vietyä läpi. Siellä oli liikkeen luovutuksia ja erilaisia palveluiden uudelleenjärjestelyä sekä muita pienempiä säästötoimenpiteitä, mutta se 15 miljoonaa saatiin kassaan. No sitten tuo esimiesten toiminta taloudellisessa johtamissa on kehittynyt, eli me on saatu raportointia vietyä eteenpäin, että muutama vuosi aina uudella organisaatiolla menee siihen, kun saadaan se raportointidata ja tiedot sellaisiksi, että se oikeasti tukee johtamista ja ne on laadukkaita ja luotettavia ja nyt yhtymä on sen ikäinen, että se taso on saavutettu ja samoin sitten myös tämä meidän kontrollereiden, jotka on siinä lähimpänä ylintä johtoa esimiehiä tukemassa taloustietoa tuottamalla, niin ovat perehtyneet sen verran tähän toimintaan ja ovat laadukkaat työkalut sellaiset, että pystyvät tuottamaan hyviä raportteja. Ja tietenkin niin kuin, kyllä tässä pätee se tällainen ajatus, että jos jostakin asiasta paljon puhutaan, niin kyllä se huomio kiinnittyy siihen, että jos kaikissa palavereissa esimiehille ja johtajille taotaan sitä, että talousarviossa pitää pysyä
niin kyllä se menee sinne selkärankaan, ja sitten kun niitä päätöksiä siinä toiminnassa tehdään, niin ne taloudelliset aspektit nousee hyvin vahvasti esiin, ja se edesauttaa kyllä sitä talousarvion kunnioittamista, että siinä pysytään, vaikka ne palvelutuotannon tarpeet myös täytetään. No, muutosohjelmasta oli tuossa jo puhetta, niin muutosohjelma, vaikka on 5-vuotinen ohjelma, niin siitä on jo konkreettisia säästöjä saatu aikaan jo viime vuonna, eli se on etuajassa käy, niin kuin nähtiin niitä kohtia, mitä oli, niin siellä oli valtaosa vihreällä, osa keltaisella ja vain se yksi kestävään kehitykseen liittyvä punaisella, lähinnä resurssipulasta johtuen, niin sieltä on oikeaa euromääräistä hyötyä saatu sen toiminnallisen kehittämisen lisäksi. Ja kyllä näinä vaikeina aikoina niin tämä integroitu sote-kuntayhtymä, jossa se koko asiakkaiden palveluketju on yhden järjestäjän vastuulla, niin kyllä se korostuu tämmöisessä kriisitilanteessa ja se tuottaa sitten suoraa taloudellista hyötyä myös siellä palvelutuotannon ketjussa seuraavana. No, tässä tietysti varmaan osalla heräs kysymys, että se on koronan ansiosta, että näin taloudellisesti meni viime vuosi, niin ei se korona sitä yhtymän osalta selitä, että kunnillahan tulos valtaosalla oli, kunnan tilinpäätökset tuli hyviä johtuen korotetuista valtionosuuksista ja siellä korotetuissa valtionosuuksissa oli muun muassa peruspalveluihin tulevaan korotettua valtionosuutta, mitkä yhtymä on järjestämisvastuun luovuttamisen jälkeen tuottanut, mutta se raha tuli kunnille, joten se kannattaa huomioida kanssa, kun miettii tätä yhtymän tulosta, eli me vastasimme palveluita, mutta siihen tullut korotettu valtionapu tuli kunnille. No, suoraan koronapandemia aiheutti yhtymälle merkittäviä lisäkustannuksia. Siihen saatiin valtion avustusta reilu 10 miljoonaa. Meidän sisäiselle tilaukselle, joka on laskentatunniste, niin kirjattiin noin 12 miljoonan suorat kustannukset. Mutta kyllä se aiheutti enemmän kustannuksia, erilaiset suojautumiseen ja valmiuden nostoon liittyvät kustannukset, niin mitkä osin sitten kirjautuu taseesta esimerkiksi meidän suojatarvikkeiden käytön myötä, niin puhutaan varmaan noin 15 miljoonasta, ehkä isommastakin summasta. Ja sitten toiminnan alasajo keväällä laski hetkellisesti kustannuksia, mutta samanaikaisesti se laski meidän tuottoja, eli meillä 85% tuloista tulee jäsenkuntalaskutuksen kautta, mutta 15% on muita tuottoja. Siellä jonkin verran tuli keväällä sitten laskua. No, tuotannon volyymia sitten kokonaisuutena niin toteutui aika normaalisti syksyllä. Tehtiin kirivaihe aika monessa palvelussa ja otettiin erilaisia interventioita muun muassa siellä erikoissairaanhoidon puolella teetettiin ulko-ostopalvelua jonkin verran onkkaleikkauksia käsittääkseni ja ynnä muita tällaisia toimenpiteitä. Ja korona-osalta tietysti kannattaa huomata, että osa meidän toiminnasta, muun muassa ikääntyneen asumis- ja kotihoitopalvelut, niin nehän on pyörinyt koko koronavuoden ihan normaalisti. Ei siellä ole se palvelun käyttö voinut vähentyä eikä se vähene, mutta toisaalta siellä on myös aiheutunut lisäkustannuksia, koska kyllä sitä henkilökuntaa on jouduttu erilaisiin järjestelyyn sijaistuksia järjestämään sinne tarvittavia lisätyövoimaa, jos siellä on ollut karanteeneja tai muita, ja samoin tämä suojainten käyttö on siellä noussut keskeiseen rooliin, sekä siivoustaso on jouduttu nostamaan ynnä muuta. Seuraava. No, selkeä onnistumisen mittari, niin toimitusjohtajakin tuossa vähän jo kustannuskasvuun viittasi, niin yhtymän kustannuskasvu viime vuonna oli vain 1,4%, että eilen taisi tulla jotain Kuntaliiton tilastoja sote-menojen valtakunnallisesta kasvusta, ja siellä puhuttiin 4-5% kasvusta, niin meillä 1,4%, niin siitä olla todella ylpeä maakunnassa. Muutosohjelma havainnoistava se tavoitteellinen kustannusura, kun katsotaan koko yhtymä on se noin tai 3%, ja sehän tuossa, niin kuin nähdään, niin aikaisempien vuosien kustannuskehitys on huidellut sen lähentä 4%, se meidän tavoiteura on sitten se 3%, niin viime vuonna painotti jo 1,4%, ja tänä vuonna tosiaan tuo luku on 2,8 on verrattuna meidän tilinpäätöksen lukuihin toimintakulujen kasvun osalta, eli kun toimitusjohtaja sanoi 2,2, niin se on laskettu talousarviosta, mutta tämä on laskettu tilinpäätöslukuihin nähtynä, eli sekin jää alle muutostalousarvion, ja tavoitteena tietysti on tuossa talousarviossa pysyä. Seuraava. No,
vaaravuodet ja työtalouden tasapaino eteen eivät missään mielessä ole ohi. Yhtymän strateginen tavoite, joka kaiken toiminnan läpäisee, niin on, että kuntayhtymän talouden tasapaino säilyy ja talouden liikkumavara lisääntyy. Meillä on haasteita, kyllä tuo talousarvio on erittäin haastava, kun siinä katsotaan tämä jatkuva koronapandemia, minkä kyllä valtionavustusta varmasti saadaan, mutta saadaanko kaikkia kuluja vastaavasti, niin on toinen asia. Jonkin verran syntyy hoitovelkaa tai jää palveluita ehkä käyttämättä tältä osin, kun joudutaan koronapandemian hoitoon keskittymään. Osa on hoitaa aika, mutta osa on varmasti sellaista, mikä täytyy sitten purkaa, ja siitä jonkin verran aiheutuu kustannuksia. Hoitajamitoitukseen tulee lakisääteistä kasvua tälle vuodelle ja seuraaville vuosille, ja siitä tulee selkeitä lisäkustannuksia. Asiakasmaksulain uudistus vähentää sitä yhtymän 15% muiden tulojen pottia. Se tulee maksuttomia suoritteita ja maksukatot nousee. Sitten vähennys on meille useita miljoonia sekä lisää myös hallinnollista työtä. Palvelutarpeen kasvu 1,13% on THL:n arvio Päijät-Hämeen sote-menojen vuosittaisesta kasvusta palvelutarpeen osalta ja yleinen kustannuskehitys huomioituna, niin nämä kun kaikki summataan, kustannusten nousupaineet ja se kuntamaksuosuuden maltillinen korotus, joka palvelusopimuksiin saatiin neuvoteltua, niin talousarvioraami tälle vuodelle on erittäin haasteellinen. Se ei ole kuitenkaan sillä tavoin epärealistinen kuin vuoden 2019 talousarvioraami, mutta se on haasteellinen ja tietysti johto sitoutuu siihen, että sitä edelleen tavoitellaan. Sen verran joudutaan muutostalousarviolla varmaan tekemään korjauksia ennen kaikkea tuon hoitajamitoituksen osalta tällä hetkellä. Mutta kaikkinensa niin tavoite on se, että hyvinvointialueen syntyessä 2023 niin talous on tasapainossa myötä ja siksi ei anneta huonosti hoidettua taloutta, vaan että talous on tasapainossa ja myös mahdolliset omaisuusjärjestelmät, mitä yhtymän ja kuntien välillä tässä on, niin tukisi hyvinvointialueen hyvää toiminnan käynnistämistä. Eli tässä vielä lopuksi, että integroitu sote-kuntayhtymä tarjoaa hyvän lähtökohdan vastuulliselle taloudenpidolle, ja se nyt ainakin viime vuoden osalta osoitettu, ja tänä vuonna me haluamme tehdä sen uudestaan. Kiitoksia. No niin, tervehdys Kuopiosta. Minä olen Laura Vuorensola ja olen ollut tässä Harjun terveyden käynnistyksessä ja haltuunotossa projektipäällikkönä ja olen tässä mukana ainakin tämän vuoden ajan. Ja sitten tietysti ei kukaan tiedä taas, mihin työt vievät, mutta toistaiseksi tässä mukana. Voidaan mennä siihen seuraavaan diaan. Eli Harjun terveys lyhyesti yhdellä dialla. Tuotamme perusterveydenhuollon palvelut Lahdessa, Kärkölässä ja Iitissä. Meillä on 20 yksikköä, yhteensä on suurempia ja pienempiä yksiköitä. Lahdessa tietysti iso sote-keskus ja toisaalta sitten on semmoisia yhden huoneen hammashoitoloita. Eli tosi kattavasti tuotetaan nämä palvelut. Voidaan mennä seuraavaan. Ja kun tätä kilpailutusta viime vuonna näihin aikoihin on tehty ja tavallaan hienosäädetty sitä hankintaa, siellä teidän päässä sitä, mitä te haluatte, ja sitten täällä meidän päässä sitä, mitä me pystytään tarjoamaan, niin tilaaja on asettanut Harjun terveydelle kovia tavoitteita. Ja niitä lähdettiin sitten rohkeasti tavoittelemaan, ja seuraavalla dialla näkyykin sitten, että Harjun terveys on asettanut itselleenkin sitten vielä kovempiakin tavoitteita, ja osa näistä on niitä asioita, mitä me ollaan tarjouksessa luvattu, jotta me ollaan pystytty osoittamaan, että me ollaan parempia kuin kukaan muu Suomessa tätä hommaa pyörittämään. Ja siitä voidaan jatkaa. Ja tässä sitten meidän ensimmäisen vuosineljänneksen tuloksia. Liikevaihto on tietysti tällaisessa sopimuksessa, missä on kiinteä hinta, niin aika lailla nakutettu. Henkilöstöä meillä on vähän reilut 400. Ihmisiä ja työntekijöitä, siellä on sitten käynyt tällaisia sijaisia tai lyhytaikaisia muuten työntekijöitä. Ja sitten meillä on jonkun verran etänä esimerkiksi digiklinikan henkilöstöä, niin tuon 400 päälle on sitten noin 100-150 sitten ekstraa vielä olemassa. Sitten yksi, mikä palvelu me tuotiin tässä mukana, on tämä ympärivuorokautinen digiklinikka, joka palvelee
päijät-hämäläisiä tosiaan ympäri vuorokauden. Ja siellä pääsee lääkärille ja hoitajalle tosi nopealla odotusajalla ja lähes 5000 yhteydenottoa on ollut nyt tämän vuoden aikana. Yksiköitä on 20. Avosairaanhoidon kontakteja on ollut yli 95 000 kolmen kuukauden aikana. Ja suun terveydenkäyntejä on toi reilut 28 000. Ja digisovelluksen ladanneet asiakkaat tällä meidän väestövastuualueella on toi noin 26% sitä väestöpohjasta. Sitten tuolla ylhäällä keskellä on tämä meidän kruunun jalokivi eli asiakastyytyväisyys. Eli kysytään meille potilaskontaktissa olleilta henkilöiltä tekstiviestitse tällaista nettosuositteluindeksiä, eli se on 0-10 ja siitä sitten syntyy tämä indeksitulos, joka katsotaan, että kaikki yli 50 on terveydenhuollossa tosi hyvää ja me ollaan päästy nyt jo lähes 80 tässä viimeisen 7 päivän aikana. Eli toi on ihan huipputulos. Katsotaan, mitä seuraavalta dialta löytyy. No siellä on se, että miten me nämä palvelut tuotetaan, jos puhutaan nyt tästä avosairaanhoidon puolesta, tiimimallilla. Siellä on moniammatillinen porukka, joka hoitaa tätä meidän väestöä. Siellä tiimissä on lääkäreitä, hoitajia, sosiaaliohjaaja, suuhygienisti, fysioterapeutti. Ja tällaisella isolla porukalla otetaan koppia ja selvitetään se, että mikä se ihmisen todellinen tarve on. Siellä on lääkäri hoitajilla koko ajan konsultoitavissa, pääasiassa yhteydenotot meille tapahtuu puhelimitse ja usein pystytään hoitamaan sitä asiaa jo siinä ensimmäisen puhelun yhteydessä hyvin eteenpäin. Ihmisille tehdään yksilölliset hoitosuunnitelmat silloin, kun se on tarpeellista ja nämä ammattilaiset pelaa niin kuin kaikki siihen samaan maaliin. Tavoitteena on parantaa sitä ihmisten hyvinvointia siellä meidän alueella ja sitten vähentää tätä palvelujen tarvetta. Ja lääkärin palvelut me tuotetaan aina samana päivänä, eli se on meille myöskin tässä sopimuksessa asetettu ehto ja sen olemme luvanneet ja myös toteuttaneet. Jatketaan sitten. Eli tosiaan niin kun hoidon saatavuus on parantunut, nyt tässä lukee nyt Lahdessa, nämä on helmikuun lopulta olleita tietoja, mutta myös tilanne on nyt, kun Nastolassa siirryttiin 10.3. tähän tiimimalliin, niin myös siellä tämä T3-aika, eli lääkärin kolmas vapaa-aika tai hoitajan kolmas vapaa-aika, niin on nyt 0. Eli pystymme tuottamaan ne palvelut siinä tavoitteen mukaisessa ajassa. Kärkölässä ja Iitissä siirrytään sitten Kärkölässä tällä viikolla tiimimalliin ja Iitissä huhtikuun aikana, kunhan siellä saadaan tila-asiat vielä ratkaistua. Että tämä tiimimalli vaatii vähän erilaisen työtilaan kuin sitten ihan perinteiset vastaanottohuoneet. Sitten voidaan jatkaa. Ja sitten tämmöinen tosi hieno uutinen tästä alkuvuoteen oli tämä, että saatiin Petja Orre rekrytoitua meille toimitusjohtajaksi. Petja aloittaa toimitusjohtajan tehtävissä vasta ensi vuoden alussa, mutta on joka tapauksessa erittäin sitoutunut tähän kuvioon ja saadaan niin kuin semmoinen todella kova perusterveydenhuollon ammattilainen vetämään tätä Harjun terveyden toimintaa, että innolla odotamme Petjan tuloa sitten ensi tammikuussa. Siitä voidaan jatkaa. Sitten tässä on tämmöisiä asioita, mitkä on olleet julkisuudessa viime aikoina. Eli nämä Harjun terveyden koulutusoikeudet. Olemme saaneet viime viikolla tai tehneet Helsingin yliopiston kanssa sopimuksen näistä erikoislääkärikoulutuksesta. Kun se sopimus, mikä yhtymällä oli tässä perusterveydenhuollon osalta, niin se raukesi silloin, kun Harjun terveys lähti pyörittämään tätä toimintaa. Ja sitä meidän toimintaa ja koulutusohjelmaa ja kouluttajia on arvioitu tässä alkuvuoden aikana ja hyviksi havaittu. Ja täten niin kuin nyt tämä koulutusoikeusasia on myöskin kunnossa, mikä mahdollistaa myöskin semmoisen yhtenäisen erikoistumispolun siellä Päijät-Hämeen alueella, jolloin niin kuin ihmiset pystyy paremmin asettumaan sinne nuoret ja vähemmän nuoret lääkärit ja tekemään koko erikoistumisputken samalla alueella. Sitten eteenpäin. Sitten vähän digipalveluista meidän näkökulmasta. Teemuhan niistä jo kattavasti tuossa aiemmin kertokin. Eli nyt on tämä Päijät-Sote digiklinikka, joka toimii sen Mehiläisen, oma Mehiläinen digiklinikan pohjalta. Ja se pystyy sitten valitsemaan Päijät-Hämäläinen, että haluaako käyttää tässä Päijät-Sote-formaatissa sitä vai sitten siinä
oma mehiläinen formaatissa, joka esimerkiksi jollakin työterveyshuollon asiakkaille sitten saattaa olla se vaihtoehtoinen tapa. Ja tähän digiklinikkaan vastaa meidän omat hoitajat tuolla meidän sote-keskuksissa päiväsaikaan ja sitten ilta- ja yöaikaan niin on keskitetty lääkäri- ja hoitajapäivystys, josta sitten saa avun tosiaan viikonloppuisin ja ympärivuorokautisesti. Ja siellä on lisäksi suun terveyden palveluita ja tämmöistä jaksamiseen ja pärjäämiseen liittyviä keskustelukanavia myöskin. Monipuolinen kanava asioida. Sitten voidaan mennä seuraavaan. Ja tosiaan oman mehiläisen käyttäjämäärät on koko ajan kasvaneet tässä kevään aikana. Toki me niin kuin jatkuvasti yritetään kannustaa ihmisiä lataamaan tätä sovellusta. Se on tosi nopea tapa päästä sinne vastaanotolle tai saada yhteys terveydenhuollon ammattilaiseen. Mutta ollaan jo hyvinkin päästy eteenpäin tuossa niin kuin meidän tavoitteissa ja saavutettu sitä. Eli hyvällä mallilla etenee myös tämä oman mehiläisen käyttöönotto. Päijät-sote-sovelluksen käyttöönotto siellä Päijät-Hämeen alueella. Sitten vaan seuraavaan. Tässä vielä näkyy sitten, että minkälaisia nämä meidän vasteajat on. Eli parin minuutin odotuksella pääsee sinne terveydenhuollon ammattilaisen pakeille. Ja siellä vielä näkyy sitten, että meidän yhteydenottojen määrä niin kuin jatkuvasti nousee. Eli on löydetty tämä palvelukanava, mikä on tietysti tosi hienoa nyt, kun tämä koronakin vähän kannustaa tällaiseen etäasiointiin. Sitten voidaan jatkaa tästä. Ja sitten vielä takaisin tähän asiakaskokemukseen, joka on meille tosi tärkeää. Ja tosiaan tekstiviestikysely lähetetään kaikille käyneille asiakkaille. Nämä NPS-raportit ja tällaiset vapaamuotoiset palautteet, joita ihmiset voivat myös siinä samassa yhteydessä laittaa, niin ne käsitellään meillä viikoittain. Siellä käydään tiimeissä ja muissa palveluissa niin kuin erinomaiset palautteet tietysti läpi ja lisäksi sitten käydään henkilökohtaisesti, jos tulee, varsinkin jos jollekin ihmiselle kertyy sellaista vähän huonompaa palautetta ja arvioita, niin aletaan sitten selvittää sitä, että miksi näin on. Että onko joku semmoinen, missä voidaan auttaa ja niin kuin edistää sitä, että pystyttäisiin sitten tuottaa sitä palvelua myös siten, että se ei ole vain niin kuin laadukasta terveydenhuoltoa, vaan että se on myöskin hyvää asiakaspalvelua. Että se on kuitenkin se, mitä tässä myös tavoitellaan. Ja tästä voidaankin sitten mennä eteenpäin. No tässä on sitten toinen asia, mikä nyt on ollut lehdistössä aika paljon, eli tämä henkilöstön kuormittuminen tässä isossa muutoksessa. Me ollaan tunnistettu paljon näitä kuormitusta lisänneitä tekijöitä, eli uusi työnantaja, uudenlaiset tavat tehdä töitä, siellä on uudet järjestelmät, valtavan isot muutot oli meillä Lahdessa, kun kaikki keskitettiin yhteen sote-keskukseen. Se tiimityömallin käyttöönotto on ollut niin kuin kuormittava, koska se on tosi erilainen tapa tehdä töitä kuin aiemmin. Ja se voi joillekin olla tosi intensiivistä tehdä koko ajan isossa porukassa sitä työtä. Mutta ollaan pyritty tässä niin kuin kuulemaan meidän työntekijöitä ja parantamaan meidän perehdytystä ja koulutusta ja tuomaan sinne niitä valmentajia sitten paikan päälle. Sitten tämä kaiken yllä väijyvä koronapandemia tietysti uuvuttaa jokaista meistä, mutta tietysti ennen kaikkea terveydenhuollon henkilöstöä ja se jatkuva suojautuminen ja tartuntojen pelko ja altistumiset, mitkä sitten taas vähentää niitä työkavereita siellä työpaikalla aina hetkellisesti välillä paljonkin, niin se niin kuin on tietysti niin kuin semmoinen iso ongelmien vyyhti, mitä tässä niin kuin käsitellään. Ja osa ihmisistä suhtautuu siihen tietysti ymmärtäväisesti ja toisille se sitten on taas tosi raskasta tämmöinen monen muutoksen niin kuin yhteissumma. Mutta tästä kyllä päästään eteenpäin ja kun päästään luomaan sitä harjun terveyden yhteishenkeä, kunhan nämä rajoitukset tästä vähän höllentyy ja tautitilanne paranee, niin sitä kautta varmasti niin kuin saadaan se iso pyörä pyörimään ja tämä niin kuin positiiviseksi kaikille harjulaisille. Ja sitä tässä koko aika tavoitellaan, että meillä alkaa vielä tämmöinen työpajatyöskentely sitten henkilöstön kanssa, sekin toki sähköisesti, että sitä kautta saadaan sitä yhteishenkeä luotua ja saadaan kiinni niistä ongelmakohdista vielä aiempaa paremmin. Oliko meillä vielä siellä dioja? No, sitten on tämä meidän muutosohjelma, mikä tietysti myöskin kuormittaa henkilöstöä, eli meillä on YT-neuvottelut käynnissä. Meidän täytyy niin kuin tämän
tiimimallin myötä muuttaa tätä organisaatiorakennetta. Nyt se oli raskas. Ja me halutaan lisätä sitä asiakastyötä tekevää henkilöstöä, jotta pystytään palvelemaan asiakkaat paremmin. Esimiesten roolituksia vähän muutetaan, että saadaan semmoinen toimivampi organisaatio, että kaikki tietää tarkasti, kenelle raportoi ja niin kuin miten se päätöksenteko siellä Harjun terveydessä toteutuu. Myös hallinnollista työpanosta siirretään asiakastyöhön. Tukipalveluiden osalta niin selvitetään erilaisia vaihtoehtoja, että onko siellä sitten vaikka tekstin käsittelyn liikkeen luovutus tai joku tällainen potentiaalinen vaihtoehto, että saadaan siihen sitä joustavuutta siihen toimintaan ja voidaan toisaalta ottaa uusia teknologioita käyttöön, jotka sitten laskee kustannuksia. Nyt tässä taisi olla tämä Harjun terveyden eka vuosi 40 minuutissa. Kiitos kaikille. Ja hyvää iltapäivää. Nyt on äänessä hallintojohtaja Veli Penttilä. Käyn läpi tuossa hyvinvointialueen valmistelua ja niitä askelmerkkejä, joilla ollaan siirtymässä sinne vuoteen 2023, jolloin järjestämisvastuu on siirtymässä hyvinvointialueelle. Tuossa on vähän tiekarttaa siihen, että miten tämä valmistelu etenee, ja se oikeastaan etenee kolmessa eri vaiheessa. Et nyt ollaan tällaisessa vapaaehtoisen alueellisen valmistelun vaiheessa. Jos lakiehdotus tulee hyväksytty aikataulussa, niin sitten siirrytään tähän väliaikaishallinnon vaiheeseen ja sitten se poliittinen päätöksenteon vaihe alkaa 1.3.2022 ja sitten järjestämisvastuu siirtyy tosiaan hyvinvointialueelle silloin vuoden 2023 alussa. Et nythän se lakipaketti on eduskunnan käsittelyssä käytännössä valiokuntavaiheessa nyt, mutta että noin 2 kuukauden kuluessa tai kuluttua sen pitäisi olla käsittelyssä isossa salissa. Tosiaan nyt ollaan tässä vapaaehtoisen alueellisen valmistelun vaiheessa ja se on osa rakenneuudistushanketta, johon valtio on myöntänyt valtionavustusta. Päijät-Hämeeseenkin tähän hankkeeseen tuli valtionavustusta yhteensä noin 5 miljoonaa euroa ja tästä tämän vapaaehtoisen alueellisen valmistelun osuus on noin 1 miljoona euroa. Tähän on tosiaan nimetty 7 eri työryhmää, käydään ne tuossa seuraavalla dialla läpi, jotka vastaavat tästä valmistelusta ja tosiaan yhtenä siellä on myöskin poliittinen seurantaryhmä, jonka käynnistystilaisuus oli tuossa 26.3. Tällä vapaaehtoisella valmistelulla tosiaan mennään sitten tuonne kesään asti ja jos tosiaan lakiehdotus tulee hyväksyttyä, niin se voimaanpanolaki tulee voimaan 1.7. tänä vuonna ja silloin samanaikaisesti aloittaa toimintansa väliaikainen valmistelutoimielin eli niin sanottu VATE. Ja se VATEn valmistelujakso kestää runsaat puoli vuotta eli aikataulun mukaan hyvinvointialuevaalit pidetään tammikuussa 2022 ja aluevaltuustot aloittavat toimintansa maaliskuun alussa 2022 ja siinä vaiheessa VATEn toimikausi sitten päättyy. Ja siitä alkaa sitten tosiaan se hyvinvointialueen poliittisen päätöksenteon vaihe, eli kun valtuusto on valittu ja valtuusto kokoontuu ja valitsee sitten hallituksen ja muut toimielimet. Ja järjestämisvastuu siirtyy sitten 2023 alussa. Tuossa on nyt vielä tietyllä tavalla pyritty kuvaamaan sitä, että tärkeää on, että nämä vaiheet limittyvät ja linkittyvät toisiinsa tehokkaasti niin, että siirrytään aina seuraavaan vaiheeseen niin, että voidaan ottaa huomioon ja käyttää hyväksi se edellisen vaiheen työ, joka siellä on tehty. Eli tosiaan tässä vapaaehtoisessa valmistelussa niin työryhmät tekevät sitä valmistelutyötä ja se valmistelutyö edelleen siirtyy sitten tuonne VATE-vaiheeseen ja varmaan työryhmät siellä taustalla, VATEn taustalla jatkavat sitä valmistelutyötä. Ja sitten VATEsta siirrytään taas sujuvasti siihen poliittisen päätöksenteon vaiheeseen. Ja tavoitehan tosiaan on siellä
vuoden 2023 alussa, eli silloin järjestämisvastuu siirtyy. Se tarkoittaa sitä Päijät-Hämeessä, että täällä on siinä vaiheessa 10 kuntaa, ja näiden järjestämisvastuusta vastaa hyvinvointialue, eli siihen kuuluu sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut, pelastustoimen palvelut, sitten kunnista siirtyy myöskin koulukuraattori, koulupsykologipalvelut hyvinvointialueelle. Merkittävää on huomata se, että hyvinvointialue ei voi enää tuolloin järjestää ympäristöterveydenhuollon palveluita, eli se siirtyy takaisin kuntien velvollisuudeksi. Tällä hetkellähän hyvinvointiyhtymä hoitaa kaikkien muiden ympäristöterveydenhuollon Lahtia lukuun ottamatta. Kuntien pitää tästä nyt sitten pyrkiä sopimaan, koska lainsäädäntö edellyttää, että ympäristöterveydenhuolto pitää järjestää sellaisessa organisaatiossa, jossa tähän tehtävään on vähintään 10 henkilötyövuotta. Eli käytännössä tällä hetkellä ainoastaan Lahti täyttää sen, että muut kunnat eivät sitä yksin täytä. Mutta se on varmaan sellainen asia, josta kuntien pitää myöskin keskenään sitten neuvotella. Otetaan seuraava kalvo. No, tässä on nämä vapaaehtoisen valmistelun työryhmät, eli tähän on nimetty poliittinen seurantaryhmä. Se on tehty laajentamalla Päijät-Hämeen puheenjohtajafoorumia siten, että siinä on kaikkien poliittisten ryhmien edustus. Sen lisäksi siinä on pelastuslaitoksen edustus ja hyvinvointikuntayhtymän edustus. Sitten on 6 tällaista valmistelutyöryhmää. Noiden työryhmien nimet varmasti aika hyvin kertovat, mitä niissä tehdään. Eli siellä on yleishallinto ja johtaminen, palvelutuotantoa pohtiva työryhmä, viestintää, hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, taloutta ja ICT:tä ja digitalisaatiota valmisteleva työryhmä. Ja otetaan seuraava. Eli mennään tähän hyvinvointialueen väliaikaiseen valmistelutoimielimeen, eli tosiaan voimaanpanolaki ehdotuksen mukaan tulee voimaan nyt tänä kesänä 1.7. Ja tämä väliaikainen valmistelutoimielin, se on siis tulevan hyvinvointialueen toimielin, sen ensimmäinen toimielin. Ja välittömästi sen jälkeen, kun laki on tullut voimaan, niin tulee sopia tämän valmistelutoimielimen kokoonpanosta ja myöskin siitä, mikä viranomainen sen asettaa. Tähän on luotu tällainen perälautamalli, että mikäli alueella ei päästä sopimukseen VATEn asettamisesta, niin viime kädessä sitten valtioneuvosto asettaa se valtiovarainministeriön esityksestä. Mutta tietysti on tärkeää, että alueellisesti se pystytään sopimaan ja nimeämään. Et jos ajatellaan, että VATEn toimikausi on runsaat puoli vuotta ja jos näihin neuvotteluihin jo hukataan 2 kuukautta aikaa, niin VATEn valmisteluaika jää kyllä siinä valitettavan lyhyeksi. VATEn tehtävänä on vastata sen hyvinvointialueen toiminnan ja hallinnon käynnistämisen valmistelusta siihen asti, kunnes poliittinen päätöksenteko ryhtyy tätä tehtävää suorittamaan. Ja tosiaan se viranomainen, joka on asettanut väliaikaisen toimielimen, niin kutsuu sen koolle ja vastaa myöskin näistä työskentelyedellytyksistä. Ja myöskin sitten tälle valmistelulle varatusta talousarviosta sen valmistelusta. Seuraava kiitos. No sitten tuossa on väliaikaisen valmistelutoimielimen osapuolet, eli lakiehdotuksen mukaan valmistelutoimielimessä osapuolina ovat hyvinvointialueen kunnat, sitten perusterveydenhuollon ja sosiaalihuollon yhteistoiminta-alue, mikäli sellainen alueella on, sairaanhoitopiiri, erityishuoltopiiri ja pelastustoimi. Ja tämä toimielin on sitä voisi luonnehtia virkamieshallitukseksi, eli se koostuu osapuolten viranhaltijoista ja edellytetään, että heillä on hyvä asiantuntemus tämän toimialan toiminnasta ja taloudesta. Toimielimeen sovelletaan tasa-arvolain säännöksiä. Sitten lakiehdotuksen mukaan toimeenpanon seuraamiseksi ja tueksi voidaan asettaa myös seurantaryhmä, eli käytännössä kyse on
poliittisesta seurantaryhmästä ja on tietysti tärkeää, että VATEn toimintaa ohjaa ja tavallaan seuraa myöskin poliittinen seurantaryhmä, jotta sitten se valmistelu, jota VATEn aikana tehdään, niin että sillä on myöskin edellytykset tulla hyväksytyksi sitten poliittisessa päätöksenteossa. Hyvinvointiyhtymän hallitus asetti 15.3. pienen työryhmän, joka valmistelee esitystä VATEn asettamiseksi, eli käytännössä sitä, että mikä viranomainen asettaa ja kuinka monta jäsentä kustakin osapuolesta tähän VATEen nimetään. Ja tavoitteena on, että tuohon kesään mennessä saataisiin sitten VATEa koskevat päätökset aikaiseksi, eli välittömästi sen jälkeen, kun lakiehdotus on tullut hyväksytyksi, niin VATE voisi myöskin käynnistää toimintansa. Kuten tuossa aikaisemmin totesin, niin se VATEnkaan valmisteluaika ei ole kuitenkaan kovin pitkä, ja vaikka meillä täällä ollaan hyvin pitkällä tavallaan tämän integraation valmistelussa, mutta tehtäviä joka tapauksessa kuitenkin riittää varmasti ihan reilusti sen puolen vuoden ajalla. Otetaan seuraava. No sitten väliaikaisen valmistelutoimielimen tehtävät ja toimivalta. Tosiaan tämä on määräaikainen toimielin, niin siitä johtuen se voi tehdä myöskin tällaisia määräaikaisia sopimuksia ja sitoumuksia koskien henkilöstön palkkaamista ja sitovia sopimuksia. Eli ne voi olla voimassa ainoastaan tuonne vuoden 2023 loppuun asti. Tämä on tietysti hyvin pitkälle yhteistoimintaa, eli tässä tapahtuu merkittävä toiminnan siirto, iso liikkeen luovutus, niin on tietysti tärkeää, että nämä osapuolet, jotka VATEssa ovat, että kaikki osallistuvat siihen valmisteluun ja antavat tarvittavaa apua. Ja VATElla on myöskin oikeus saada välttämättömiä salassa pidettäviä tietoja, erityisesti tämä nyt koskee henkilöstötietoja, että tässä tosiaan tapahtuu merkittävä liikkeen luovutus, ja jotta se voi tapahtua, niin pitää olla käytettävissä henkilöstöä koskevat tiedot. Viestintä, tiedottaminen on tietysti erittäin tärkeää, että mitä tässä ollaan tekemässä, eli tietysti alueen asukkaat, mutta myöskin sitten erilaiset sidosryhmät. Viestintä näille on erittäin tärkeää. Ja valtio myöntää tähän valtionavustusta vuosille 2021 ja 2022 tämän toiminnan ja hallinnon käynnistämisen kustannuksiin. Lähtökohtaisesti se on täysi valtionavustus, eli siinä ei ole tällaista omavastuuosuutta. Ja otetaan viimeinen dia. Eli tuossa on vielä yksityiskohtaisesti ne väliaikaisen valmistelutoimielen elimen tehtävät. Eli kuten on tuossa jo tullut todettua, niin se johtaa toiminnan ja hallinnon käynnistämisen valmistelua ja käyttää sitä koskevaa päätös- ja puheenvaltaa sinne maaliskuulle 2022 asti. VATE voi asettaa jaostoja ja siirtää niille päätösvaltaa, ja varmasti tarkoituksenmukaista on näin menetellä, eli se tietyllä tavalla se valmistelu tapahtuu jaostoissa tai työryhmissä. Tuossa on sitten 8-kohtainen luettelo siitä, että mitä VATEn tehtävät ovat. On ehkä huomattava se, että sinänsä tällä väliaikaisella valmistelutoimielimellä on kohtuullisen vähän päätösvaltaa, eli enemmän se on valmistelua ja osallistumista siihen valmisteluun niin, että sitten poliittinen päätöksenteko voi niitä päätöksiä tehdä. Eli sen on tuo henkilöstön siirtoa koskeva selvittely ja suunnittelu, omaisuuden selvittäminen, siihen osallistuminen ja samoin sitten sopimuksien selvittäminen ja niihin liittyvät oikeudet ja velvollisuudet. Ja sitten on nämä tieto- ja viestintäjärjestelmät, niiden selvittäminen ja tavallaan kehittäminen niin, että kun, tai siinä vaiheessa kun tehtävät siirtyvät, niin on käytössä riittävät ja toimivat tieto- ja viestintäjärjestelmät. No sitten on toiminnan ja hallinnon järjestäminen, joka hyvin pitkälle käytännössä tarkoittaa hallintosäännön valmistelua. Ja sitten on myöskin tilintarkastajan valintaa koskeva valmistelu, että tilintarkastajanhan tai tilintarkastusyhteisön valitsee aluevaltuusto.
ja sitten päättää tämän hyvinvointialueen vuosien 2021-2022 talousarviosta. Eli se koskee vaan nimenomaan nyt tätä hyvinvointialuevalmistelua, sitä koskevaa talousarviota. Että on tietysti huomattava se, että nämä nykyiset organisaatiot jatkavat sinne vuoden 2022 loppuun asti, eli hyvinvointikuntayhtymä jatkaa nykyisessä muodossaan, samoin esimerkiksi pelastuslaitos. Ja sitten osallistuu osaltaan myöskin ensimmäisten aluevaalien järjestämiseen. Tietysti vaalien käytännön järjestämisestä hyvin pitkälle vastaavat kunnat, ja se on tuolla niin kuin oikeusministeriön toimialalla vaalien järjestämiseen liittyvät asiat. Ja sitten viimeisenä kohtana on muut välittömästi tähän valmisteluun liittyvät asiat. Tässä lyhyesti tämä valmistelun tiekartta. Kiitoksia. No niin, kiitoksia kaikille, jotka olette tänään tässä alustaneet. Ja tervehdys omalta osaltani kaikille on yhtymän hallituksen varapuheenjohtaja Sari Niinistö, ja nyt Kari oli tuossa alussa mukana, mutta joutui sitten poistumaan, ja sovittiin, että johdan sitten tämän loppukeskustelun ja sanon päätössanat. Täällä viestikentässä on jonkun verran keskustelua käyty, mutta mun nähdäkseni ne kysymykset, joita tänne on tullut, niin ne on saatu nyt jo käsiteltyä täällä viestien muodossa.